Iltaa kaikille. Hienoa, että on sateesta huolimatta kuivia ihmisiä nenäni edessä. Eli meillä oli huonoa tuuria sikäli, että nyt on juuri se postilakko, joka lehti ilmestyy, eli ei ole ollut minne tänään palstalla ilmoitusta tästä. Ja sitten meillä oli toinenkin huono tuuri, kun herra Murphyn laki toimii, eli jos joku asia voi mennä pieleen, niin se myöskin menee. Käpylälehdessä oli vuorostaan sitten väärä ilmoitus tästä illasta, mutta kirjaston seinässä on ollut oikea tieto koko ajan. Ja sitten myöskin Facebookin sivuilla, kirjaston sivuilla ja nettisivuilla ja Käpyläseuran sivuilla on ollut oikea tieto. Eli mä olen Tintti Karppinen kirjastoyhdistyksen hallituksessa ja toivotan kirjastoyhdistyksen puolesta teidät kaikki tänne lämpimästi tervetulleeksi ja ennen kaikkea meidän todella odotetun kaivatun vieraan Elina Hirvosen, joka tuli meille vuoden kirjasta kertomaan. Kiitos, tosi kiva, että sain tulla ja tosi kiva, että olette sateen läpi tänne tulleette kaikki. Eli me ollaan sen verran etukäteen vähän puhuttukin, että me noudatamme meidän vanhaa kivaa perinnettä täällä, joka tarkoittaa sitä, että yleisö saa keskeyttää ja tehdä kysymyksiä ja rupatella ja keskustella, mutta mennään ihan vähän, me voidaan istua varmaan, tähän ei olla niin pönäkän näköisiä, niin ihan pikkusen tähän viimeisimpään, kun aika loppuu kirjaan ja vähän puhun kyllä sinustakin nyt. Nimittäin kun kerroin ihmisille, että Elina Hirvonen on tänne tulossa, niin ensimmäinen kommentti, ai se upean kirjan tekijä. Tämän olen kuullut monelta. Ja me nyt tavattiin pikaisesti kirjamessuilla ja sitten nyt eilen sitten puhuttiin vielä puhelimessa, että kaikki on kunnossa ja olet tänne tulossa, mikä on tosi kiva asia. Jotkut ihmiset vaan ehtii enemmän kuin toiset. Mun täytyy sanoa, että kun kattelin, mitä kaikkia mä oon käyttänyt nettiä apuna, niin löytääkseni kaikkia tietoja. Miten ihminen voi ehtiä 40 ikävuoteen mennessä tehdä semmoisen määrän asioita, kun on ollut toimittajana, kolumnistina, kouluttajana, Sambiassa elokuvan tekijöitä, tehnyt 3 kirjaa, 2 lasta ja niin edelleen, ja niin edelleen, näitä voisi jatkaa vaikka kuinka. Mua nauratti yksi asia erityisesti, ja mun on pakko kertoa se nyt. Nimittäin, kun olet kirjoittanut toista kirjaasi kauimpana kuolemasta siellä Sambiassa, niin 5 vuotta sen jälkeen, kun olet syntynyt, meillä oli mun mieheni koulutoveri Jaakko Salo, joka oli lähdössä Sambiaan. Ja mun täytyy sanoa, että vuonna 1980, kun hänellä oli lentolippu, jossa luki Helsinki, Lontoo, Lusaka, niin mä istuin sohvalla ja nauroin äänen. Mä ajattelin, että ei tämmöistä olekaan. Se oli mun mielestä vähän niin kuin lapsuudesta joku semmoinen satumatka. Ei 80-luvulla voinut kuvitella, että joku lentää Lusakaan. Ja sitten mä luen täältä näin, että sinä olet ollut 2 vuotta Sambian Lusakassa muun muassa ja siellä kirjoittanut. Ja tämä huikea paratiisi 3 matkaa maailmassa, sanon huikea, vaikka en ole sitä nähnyt, koska se on saanut niin monta palkintoa. Arktisen upeita festivaaleilla ja Amsterdamin dokumenttifestivaaleilla ja vielä Tampereen elokuvajuhlilla ja Ecofilmsfestivaaleilla Rodoksella. Koska se tulee niin, että tavalliset tallaajat saavat sen nähdä. Se on tullut itse asiassa, siis tuli Yleltä, sehän ilmestyi silloin 2007, eli se on dokumenttielokuva Afrikasta Eurooppaan tulevasta siirtolaisuudesta. Silloin tehtyjä tavallaan, eli vähän samoja teemoja, joita nyt niin kuin tässä koko ajan käsitellään vähän eri kantilta. Ja se oli pitkään Yle Areenalla, ja nyt mä oon siis kuullut vähän huhuja, että on olemassa toiveita, että Yle uudestaan laittaisi sen niin kuin esitykseen. Kysyin tätä nimenomaan siksi, että se on käsittämättömän ajankohtainen ollut 8 vuotta sitten tehty ja siis nyt juuri tätä aikaa, tätä päivää. Eli minusta se oli siis suunnattoman tärkeää. Ja kerkiä, niin otan yhteyttä Yleen ja pyydän sitä sieltä uudestaan, koska niin kuin sanoin, minulta se on valitettavasti jäänyt näkemättä. Okei. Sitten toinen asia, jota halusin
erityisesti, ennen kuin päästään kertomaan lisää näistä kirjoista, niin kun itse olen lukupiirissä ja aina silloin tällöin me pähkäilemme sitä, että jos on ollut hankala lukea kirjaa siksi, että ei aina tiedä, että kenen kannalta ja joutuu niin kuin samanaikaisesti ratkomaan ristisana tehtävä, että kuka tässä nyt puhuu ja kuka tässä on kertojana ja niin edespäin. Yksi itseäni oikeasti aikanaan ilahduttava asia, kun tämän kirjan luin, niin oli juuri tämä, että ei koskaan tarvinnut pähkäillä. Kun siellä alussa aina kerrotaan, kuka on kertoja minä. Ja se kertoja minä saattoi olla jopa kaupunki, mutta siitä huolimatta. En ole juuri montaa kertaa tehnyt näin päin asioita kuin tämän kirjan suhteen, että olen kuunnellut sen ensin CD-nä automatkoilla maalle ja takaisin. Ja heti tuli semmoinen, että tuo kirja täytyy myöskin lukea. Usein on niin päin, että kun on lukenut jonkun kirjan ja se on ollut hyvä, niin sitten hankkii sen kuunneltavaksi. Mutta tässä on käynyt juuri päinvastoin, että tämä on niin kaunista kieltä ja niin hyvää tekstiä, että sitä on pakko saada niin kuin sillä tavalla lukea uudestaan ja uudestaan. Mutta lähdetäänkö käymään tätä, kun aika loppuu, kirjaa läpi, paitsi että ennen sitä kerro vielä vähän taustoistasi ihan itse omin sanoin. Joo, mä voisin ekaksi aloittaa, kun sanoit, että miten on ehtinyt tehdä niin paljon. Niin, mä voisin aloittaa kertomaan, että mitä kaikkea mä en tee, tai tavallaan, että niin kun, että mun jotenkin just tuntuu, että oikeastaan mä oon priorisoinut elämässä silleen, että lähes ainoat asiat, mitä mä teen, on siis just niin kun kirjat, no elokuvat, ehkä vielä jopa tälleen 10 vuoden välein, ja sitten niin kun vähän niihin liittyvät jutut, ja nyt ne lapset. Sitten mä en esimerkiksi koskaan hoida kenkiä, ja niin kun, no nää on just vielä tullut sateesta, ja sit niin kun, joo, mun mies on silleen, se on taas jotenkin nyt tälleen aikuisella oppinut, että se on ruvennut hoitaa. Se oli viime viikolla yksi ilta, kun mulla oli just tosi pitkä päivä, että mulla oli yksi niin kuin, kirjajuttu illalle kaikki, ja mä tulin kotiin, niin mun mies oli lankannut mun kengät. Mutta ja tää on itse asiassa semmoinen kohta, mikä on, kun kaikki aina kysyy, että onko noissa kirjoissa jotakin omaa, niin tää on kyllä, mä oon laittanut sen myös, että toi Laurakaan ei koskaan hoida kenkiä, muuten se ei ole mitenkään mun kaltainen nainen, mutta hänkään ei hoida kenkiä. Sitten sen lisäksi mä en juurikaan koskaan siivoa. Meidän kotona näyttää myös siltä. Mulla ei ole ajokorttia. Mä ylipäätään niin kun, en hanki mitään uutta teknologiaa, mikä myös näkyy, että mulla on tällä hetkellä semmoinen mun lapsen päiväkotikaverin äidin vanha tietokone, joka on niin rikkinäinen, että mun täytyy, että mä saan sen laturin niin kun kiinni, niin sit mun täytyy aina kiilata se jollakin, että mulla on semmoinen mun työhuonekaverin puulaatikko. Ja siis tosi monta tällaista käytännön asiaa, että musta tuntuu, että se, että jotenkin tehtiin tähän noin tietty juttu, niin sit se on just vaatinut sellaista aika voimakasta priorisointia, joka välillä näyttäytyy läheiselle, kuten miehelle, ehkä vähän rasittavanakin. Tunnistan paljon hengenheimolaisuutta siinä mielessä, että meillä on keittiön verhotangossa teksti, olen sen sinne maalannut, Bättre lite skitig hörneteen, et rent helvete. Ja eteisessä on pieni puutaulu, jossa lukee, että kirjapäivässä pitää kotityöt loitolla. No toi on erittäin hyvä periaate. Mä oon myös niin kuin aina jotenkin ollut sitä mieltä, että miksi esimerkiksi meidän äiti vaikka siis kanssa silleen, että se kerää mulle kaikki semmosia printtilehtiartikkeleita, että aina kun mä näen sen, niin silloin on semmoinen niin kuin pieni pussi, minne se on just leikannut, että ne on usein tämmösiä pölypunkki, uuninpuhdistus, miten pidät flunssan loitolla ja miten pidät parisuhteen kunnossa aiheisiin juttuja. Sitten mä oon just esimerkiksi aina ajatellut, että miksi kukaan puhdistaisi vaikkapa uunia, jos voisi lukea kirjaa. Ja näin olen sitten tehnytkin. Mutta silti mun täytyy tunnustaa, että mä kyllä aika ajoin aina yritän itseäni tolkuttaa siinä, että siinä lukee Bättre lite skitig hörnet. Aina pitäisi olla siinä sanalla liitte. Se on totta, tokihan se olisi aina tulkinnan varasta, että mikä miksikin lasketaan. On, mutta joka tapauksessa oikeasti niin olet todella niin kuin ehtinyt tehdä paljon, sillä tällaisten kirjojen kirjoittaminen ei voi olla mikään noin vaan tapahtuva prosessi, ja niinhän sä olet sanonutkin, että sä kypsyttelet niitä todella kauan, ja ensin on kuvat mielessä, ja nekin elää kauan, niin kuin nyt tässä kirjassa tämän Lauran ja sitten Aslakin ja Aavan ja tämän miehen, kaikkien näiden kuvat oli sulla niin kuin mielessä pitkään ennen kuin ne siirtyivät tekstiksi paperille. Aihe on oikeasti rankka. Minua kosketti tämä Helmi Kekkosen kommentti, jonka olet kertonut, kun hän oli sanonut, että kirja on sellainen, joka särkee sydämen ja korjaa sen myös.
Ja se on niin, niin kauniisti sanottu, että se todella, sen varmasti jokainen lukija allekirjoittaa, mutta kerropa nyt oikeasti niin kuin kahden lapsen äiti ja näin rankka aihe, ristiriitoja sen välillä. Joo, se, mä muuten kysyin tässä välissä, että kuinka monet teistä on lukenut tämän kirjan? Se, joo, pari on lukenut. Eli lyhyesti sanoin, että kirja siis kertoo, niin kuin se lähtötilanne on se, että nuori mies Helsingissä vähän lähitulevaisuudessa, noin 2030 vuonna, kiipeää lasipalatsin katolle aseen kanssa ja alkaa osoittaa sille tuntemattomia ihmisiä. Ja kirjassa on just kertojina miehen äiti ja sit miehen sisko, joka on Somaliassa niin kuin työskentelevä kriisialue lääkäri. Ja sitten on tämä, mihin viittasitkin, nämä kaupungit, jotka on, mä ajattelin, että ne on semmoisia lempeitä, kaikki näkeviä kertoja, jotka niin kuin nousee vähän lintuperspektiiviä ja näkee, niin kuin, näkee siellä kaupungin kadulla kulkevien ihmisten kohtaloita. Ja toi, niin kysymys siitä, että kirjoittaa tällaista kahden lapsen äitinä, niin joo, se oli ihan tosi vaikeeta. Ja se oli siis silleen, mä en tavallaan niinku tajunnut sitä etukäteen, koska toi oli ollut kans just silleen, että ne kuvat niinku näistä ihmisistä, niinku jotenkin, että se lähti oikeastaan tästä samaisesta kuvasta, mikä on Ville Tietäväisen hienona kuvana tässä kannessa. Elikkä niinku ajatus siinä mun kuvassa oli kyllä tosin jo nuori aikuinen se mies, mutta ajatus yksinäisestä pojasta lasipalatsin katolla. Niin se lähti niinku siitä, ja se kuva oli ollut mulla tosi pitkään, että se oli ollut jo ennen lapsia. Ja sitten mä aloin kirjoittaa, tämä on niinku eka näistä kolmesta romaanista, jonka mä kirjoitin äitinä. Mulla oli siis silloin meidän Iivari oli pienempi, oli vauva, ja sitten Anna oli 2-vuotias. Ja se oli eka kerta, kun ne nukkui päiväuniin samaan aikaan, kun mä avasin koneen ja aloin kirjoittaa. Mä muistan sen tosi hyvin, kun se oli sille, silloin, kun oli niiden kahden Wilbertin kanssa kotona. Ja sitten oli ekas, että nyt ne nukkuu samaan aikaan, mulla on hetki aikaa. Ja mutta sitten siinä matkan varrella, siis se oli tosi vaikeaa. Tai siihen liittyi semmoisia, että se niin kuin Aslakin sen pojan tarina, että se on vieläkin mulle silleen mysteeri, että tuossa romaanissa ei ole mitään semmoista, mikä sen yksiselitteisesti niin kuin tyhjentäisi, että miksi hän päätyy siihen tekoon. Ja siinä on niin kuin lukijan tavallaan sen äidin ja siskon kysymysten kanssa, niin kuin, että sen loputtoman semmoisen, että yhtäkkiä he näkee koko sen oman historiansa ja perheen historian sen teon valossa ja niin kuin sitä kautta, että oliko se jotain, mitä he tekivät, tai tekivätkö he jotain aiheuttaakseen sen, tai jättivätkö he tekemättä jotain, mitä olisi pitänyt tehdä. Mutta mä luin hirveästi taustaksi siihen joukkosurman tehneiden nuorten tarinoita sekä Suomesta että Yhdysvalloista. Ja niissä oikeastaan niin kuin yksi meidän yhdistävä tekijä oli yksinäisyys, että kaikki muut vaihteli, että se, millaiset vaikka perhetaustat oli ja niin kuin miten hyvä oli koulussa ja muut, että se kaikki vaihteli. Mutta se, mikä niitä nuoria yhdisti, oli sellainen syvä erillisyyden ja yksinäisyyden ja niin kuin sellainen irtiolemisen kokemus omasta yhteisöstä. Ja kun mä löysin niin kuin sen, niin mä aloin lukea tosi paljon nuorten, ja niin kuin lasten ja nuorten syrjäytymiseen liittyviä tutkimuksia. Ja sitten kun tätä kaikkea matskuun lukee, on ne omat pienet lapset, niin se oli kyllä, se oli tosi vaikeaa. Sitten tuntui ihan, että sitä alkoi nähdä niin kuin jotenkin koko sen niin kuin lasten maailmankin sellaisen ihan eri tavalla, että alkoi niin kuin tarkkailla sitä, että huomaanko mä, että jos nyt täällä on joku lapsi, jolla on paha olla ja kaikkea sellaista. Ja sitten tuli myös ihan siis niin kuin yhdessä vaiheessa hirveä tarve kirjoittaa erilainen kirja. Että sitten tulihan se, että en mä voi kirjoittaa, että mun niin kuin täytyy nyt kirjoittaa tästä, ei ehkä ole silleen spoilaamista sanoa, että tuossa ei ole mitään semmoista onnellista loppua, vaikka itse näenkin, että siinä lopussa on myös semmoisia niin kuin valon pilkahduksia, mutta tuli hirveä tarve tehdä siihen niin kuin semmoinen oikein tosi onnellinen ja hyvä loppu, ja jopa siis silleen, että mulla oli semmoisia yöllisiä aatoksia, kun mä aika paljon kirjoitin sitten just iltaisin ja öisin sen jälkeen, kun lapset oli mennyt nukkumaan, niin sitten jotenkin ihan semmoisia, että mä en voi kirjoittaa tämmöistä, että sitten se niin kuin jotenkin, että siitä tulee mun lapsille jotain pahaa, että jos mä kirjoitan niin kuin näin synkkää maailmaa ja kaikkea siis sellaista. Joo, että se oli tosi vaikeaa. Kyllä siinä välillä tulee, että oliko tässä joku pointti alkaa kirjoittaa just tällaista kirjaa niin kuin just siinä vaiheessa, kun on lapsia, mutta että siihen ehkä liittyy jollain tavalla siihen, niin kuin, että kun toi on, mä ajattelin, että on tietysti sen yksi lähtökohta, että se on semmoinen vanhemmuuden niin kuin pahin painajainen, että siinä on se äidin, se kohta, missä äiti tuossa kirjassa on se niin kuin kaikkein hirvittävin painajainen, mitä vanhemmalle voi tapahtua. Ja hän on kuitenkin ollut
mä ajattelin, että hän on ollut niin kuin rakastava ja hyvään pyrkivä äiti, mutta ihmisenä sellainen kuin kaikki ihmiset on eri tavoin niin kuin rikkinäinen ja ristiriitainen. Ja sitten siinä on toisaalta se iso kysymys, mikä siinä on koko ajan niin kuin takanaan tietysti, että siinä on se suuri vastuu niin kuin ympäristöstä, eli että äiti on siis ammatiltaan ympäristölobbari ja sitten tähän pojan tekoon myös niin kuin liittyy vähän se niin kuin ympäristöön liittyvä ahdistus. Niin siinä oli myös kysymys tästä, että minkälaisia ratkaisuja me tehdään seuraavien sukupolvien suhteen niin kuin sekä yksilötasolla että globaalilla tasolla. Ja sitten jollakin tavalla mä ajattelin, että siinä oli myös jotain semmoista itselle, että se oli myös jonkun sellaisen, just sellaisen ehkä tähän niin kuin maailmantilaan liittyvän surun äärellä olemista, mikä jotenkin niin kuin kasvoi siinä vaiheessa, kun lapset syntyi. Että oikeasti se kysymys niin kuin siitä, että minkälaisen maailman jättää näille, että sitten tuli myös silleen konkreettisempi, että se oli niin kuin suoraan, että se ei ollut semmoinen niin kuin teoreettinen, vaan että se oli niin kuin suoraan, että nyt mä niin kuin, että kysymys on näistä pienistä. Ja siinä oli ehkä myös jotain sellaista, että sitä niin kuin kirjoitti jotain semmoista surua, mitä ainakaan siinä kohdassa ei olisi voinut puhua kenellekään tai sanoa, että sitä kirjoitti niin kuin myös tonne. Tää nostit esille tämän yksinäisyyden ja mä olen itse niin kuin noukkinut nimenomaan niitä kohtia täältä, koska se on ollut omassa työssänikin semmoinen tekijä, tämä väkivalta ja sen, miksi sitä tapahtuu niin paljon. Ja tämä on ollut myös ainoa, mitä on löydetty todella yhdistäväksi tekijäksi näistä, jotka on tehnyt näitä joukkotuhoasioita. Ja täällä on riipaisevia kohtia täällä sun kirjassa siitä, kun ihan alkajaisiksi, kun tämä Laura, tämä äiti vie sen Aslakin mukaan sinne, missä hän on luennoimassa, kun otta, niin poika sanoo, siis 12-vuotiaat, että on kivaa olla yksin. Ja sitten toinen kohta, kun hän lopulta sai sen ystävän, tämän Taika-nimisen ystävän, ja sitten kun se lähti Japaniin ja se aiheutti näitä viiltelyjä ja muuta, niin silloinkin hän vaan ilmoittaa 12-vuotiaat, että hän haluaakin olla yksin. Ja nämä yritti, siis se mikä minusta tässä on niin positiivista, jokaiseen niin kuin näistä ihmisistä voi samaistua, että se oli valtava tämmöinen niin kuin keskinäisen niin kuin huolenpidon ja kiintymyksen ilmaisua kuitenkin jatkuvasti. Et Aslak itse kaipasi sinne siskon kanssa peiton alle takaisin, jolloin niillä oli kummallakin hyvä kirja ja ne oli turvassa. Ja samalla tavalla niin sitten taas tämä sisko Aava oli valmis tekemään ihan mitä tahansa, että Aslakilla olisi hyvä olla. Ja samaten myöskin äiti. Ja mikä musta oli vähän järkyttävää, kun jäi miettimään, että kun ne on yrittänyt nämä vanhemmat, niin mulla oli täällä jossakin se kohta, missä mikä oli, että ammattiauttajan neuvo, että ei voi tehdä mitään. Et kun he käy kysymässä, että miten auttaa, no jos hän ei itse halua apua, no ei ole mitään, mitä voisimme tässä tilanteessa tehdä. Se tuntuu jotenkin aika rankalta, kun ajattelee, että jokainen haluaisi tehdä parhaansa, ja sitten jos ammattiauttajankin vastaus, että ei ole mitään, mitä voi tässä tilanteessa tehdä. Että tavallaan tämä oli siis ennen tapahtumaa, että tulee sellainen olo, että eikö oikeasti niin kuin, Se on niitä pessimistikohtia siellä minun mielestäni, että eikö voi tehdä niin kuin tavallaan ennakkoon estämiseksi yhtään mitään tämmöisille tilanteille. Ja sitten myöskin se, miten perheessä käy, kun on ongelma, niin kuin tällä Aslakilla oli, niin sitten miten Aava koki, että hän on vuorostaan jäänyt ihan niin kuin sivuun, että vanhemmat käyttää niin kuin voimansa ja huomionsa tähän Aslakin, jotta hän menisi sitten kouluun tämän Taikan menetyksen jälkeen ja niin poispäin. Mutta se, mikä oli hämmästyttävää, oli se, että oli niin äärettömän helppo löytää niin kuin jokaisesta näistä henkilöistä sellaisia tuttuja inhimillisiä piirteitä. Ja sitten toisaalta se, että sä oot kirjoittanut tämän ikään kuin 20 vuoden kuluttua, mutta tämähän on niin tätä päivää kuin olla voi, kun tässä Laura esimerkiksi pitää tätä ilmastonmuutosluentoa. Ajatellaan, mitä nyt puhutaan Pariisiin ilmastokokouksesta ja näistä Indonesian päästöistä metaanikaasusta, joka on siis siellä ollut, oliko se nyt, mä en muista enää aikaa, mä sanon ehkä väärin, mutta joka tapauksessa enemmän kuin koko USA:n päästöt, niin yhdeltä saarelta tulee niin kuin tällä hetkellä, kun siellä palaa näitä soita, kun niitä ei ole
haluttukaan lopettaa tätä, sen voisi tehdä. Ja sitten toisaalta olin kuuntelemassa viikko sitten Helsinki Challenge ja syyskuussakin näitä uusia, miten yritetään tehdä tulevaa parempaa maailmaa. Ja siellä yhdessä seminaaripäivässä oli puhumassa Markku Kulmala, joka on näitä ilmastontutkijoita, joka sanoi myöskin, että jos ei nyt ruveta tekemään, niin 40 vuoden, siis me voidaan 40 vuoden tulevan vuoden aikana vielä tehdä jotakin, mutta jos ei me nyt tehdä, niin sitten se on niin kuin myöhäistä. Ja oli, minkä päivän lehdessä Elina Grundström juuri kirjoitti tästä ilmastonmuutoksesta myöskin, että tämä on se sukupolvi, joka näkee, mitä se aiheuttaa, ja viimeinen, joka voi sille jotakin tehdä. Että meidän ei tarvitse niin kuin tämän kirjan mukana tässä mielessä mennä 20 vuoden päähän. Ja sitten toisaalta me aina ajateltiin aikaisemmin, tai ainakin minä olen ajatellut ja monet, joiden kanssa olen puhunut, että Suomi on tässä mielessä jotenkin lintukoto, että siellä jossakin rapakon takana tapahtuu näitä kouluampumisia ja sitten meillä on Jokelat ja Kauhavat ja Norjassa puhumattakaan. Ja siis ihan hirveä. Että siinä mielessähän tämä on ihan tätä päivää. Oliko jokin näistä tapahtumista sellainen, joka on niin kuin ollut erityisen niin kuin semmoinen, sanotaanko nyt, kun motiivina lähteä käsittelemään tätä teemaa? No, tuossa on varmaan ollut joku siis semmoinen tosi pitkään, jo ennen kuin mä siis yhtään tiesin, että mä rupean kirjoittamaan romaania tällaisista aiheista, niin on ollut joku semmoinen, että siitä lähtien, kun ne Columbinein koulumurhat tuli, kun se tavallaan alkoi niin kuin se ilmiö niin kuin tämmöisistä nuorten tekemistä joukkosurmista, niin sitten mulla on jostakin syystä aina ollut ekana mielessä kysymys sen tekijän vanhempien niin kuin niiden tunteista sillä hetkellä, joku ajatus siitä, että et kaikessa siis hirveydessään se niin kuin uhrin vanhempien suru on semmoista, tai uhrien vanhempien suru on semmoista, että sen voi jollakin tavalla jakaa, että siitä voi niin kuin puhua muille. Mutta että et mulla teki ollut ajatus siitä niin kuin tekijöiden vanhemmista, että he samalla, kun he menettää lapsensa, että se on semmoista jakamatonta surua, koska siinä täytyy liittyä niin hirveän niin kuin syyllisyyden ja niiden just loputtomien kysymysten taakka siitä, että oliko jotain siinä omassa vanhemmuudessa, joka siihen liittyy. Ja tästä ehkä just tästä ajasta tässä kirjassa, että se niin kuin, sehän ei ole silleen mitenkään skifiä, ja aika moni on unohtanutkin sitä lukiessaan, että se sijoittuu, että se on aika viitteellinen se lähitulevaisuus. Ja se oli mulle just se, että miksi mä halusin sijoittaa sen sinne, oli ajatus siitä, että se olisi semmoinen niin kuin, katse tähän aikaan. Että se on nimenomaan katse niin kuin tähän aikaan ja tavallaan tässä ajassa tehtäviin ratkaisuihin niin kuin pienen matkan päästä, että se olisi vähän semmoinen, että astuu askeleen taaksepäin, kun katsoo taulua taidenäyttelyssä, että näkee se vähän niin kuin selkeämmin ja kokonaisempana. Ja se, mikä nyt, tai että et hirveän paljon ton, sen 2030han on silleen kauhean lähellä, tai jotenkin se, että se just niin kuin on tavallaan jo tässä. Ja mä tein hirveän paljon siis taustatyötä enemmän kuin mihinkään aikaisempaan kirjaan semmoista tietosta, että siis just haastattelin ihmisiä, että muun muassa Ilmatieteen laitoksen tutkija Jari Haapala oli yksi, joka niin kuin tosi paljon mietti niitä skenaarioita. Ja sitten toinen oli Tuuli Kaskinen, niin kuin Demos Helsingin Tuuli Kaskinen, joka on sitten taas just miettinyt tällaisia niin kuin, just ikään kuin ihmisyhteisöjen kautta sitä, että miten ympäristökriisi vaikuttaa niin kuin jotenkin meidän keskinäisiin juttuihin. Ja sitten luin kauheasti tutkimuksia myös just niin kuin siitä, että muun muassa yksi kauhean kiinnostava tutkimus, jota mä lainaan myös, tai se on yhtenä sitaattina tuossa kirjassa, oli niin kuin tutkimus, joka jos on niin kuin semmoinen skenaario, että ilmaston lämpeneminen vaikuttaa väkivallan lisääntymiseen, siis sekä just perhetasolla että sitten niin kuin globaalilla tasolla niin kuin konfliktien, esimerkiksi siis se, että koska viljelymaa vähenee, niin se lisää konflikteja, ja nyt on tietysti nyt jo niin, että vaikka niin kuin monista Afrikan konflikteista, että vaikka niin kuin puhutaan, tai Lähi-idän konflikteista, että jollakin tavalla siellä taustalla on ympäristöön liittyvät kysymykset, vaikka ne ei niin kuin nouse silleen uutisissa esiin. Mutta niin se jotenkin se Elinan Grundströmin, siis just sen kolumnin ajatus, just se, että meidän sukupolvi on ensimmäinen, joka näkee ilmastonmuutoksen vaikutukset, ja viimeinen, joka sille voi jotain tehdä, niin se jollakin tavalla, se kiteytti ehkä jotain sellaista, että mikä oli just siinä katseessa. Sitten samaan aikaan, kun jotenkin kuulostaa niin hirveän niin kuin tuomiopäivän profeetalta, niin mä haluan sanoa, että sekä siis, että just, että romaani, mä ihan hirveästi halusin tehdä siihen kuitenkin valoa, että vaikka se on, ne teemat on niin raskaita, niin siinä oli kaksi sellaista semmoista tosi selkeää. Toinen oli niin kuin kieli, että se
niin kuin halusin siihen niin kuin kielen ja rakenteen tasolle saada sellaista niin kuin ilmavuutta ja valoa läpäisevyyttä, että se kieli olisi semmoinen niin kuin lukijaa kannatteleva. Ja sitten niin kuin toinen ehkä, mikä niin kuin noissa romaanin maailmoissa niin kuin mulle sit, että siinä tulee, että sen Aavan ympäristö Somaliassa ja siellä tavallaan se semmoinen niin kuin naisten yhteisö, jonka hän siellä näkee ihmisiä, jotka niin kuin on elänyt tosi pitkään ihan hirveän raskaisoloissa, mutta jotka siitä huolimatta ei ole menettänyt niin kuin toivoa ja kykyä toimia ja kykyä niin kuin rakentaa parempaa, että myös se semmoinen ajatus niin kuin ihmisen sitkeydestä ja voimasta. Ja sitten ehkä just niin, että mä en, niin kuin ite, että mä en ole ollenkaan niin kuin pessimisti, vaan ehkä päinvastoin, että myös ajattelen, että samaan aikaan kun me nähdään kauhean paljon pahaa, niin maailmassa tapahtuu kauhean paljon hyvää. Ja myös ehkä joku semmoinen, että musta ylipäätään mikään ei ole silleen niin kuin jotenkin tympeämpää ja tylsämielisempää kuin kyynistynyt hyväosainen ihminen. Että voidaan silleen, niin kuin, että mikään ei ole niin latteempaa kuin olla silleen niin kuin jotenkin täällä ja kaikki hyvin ja sitten niin kuin tuhahdella kyynistymistään. Että jotenkin, niin. Tämä optimistisuus, joo. Hei, avain. Anna mikrofoni siksi, että se saadaan tonne. Joo, Jarkko Eskola, mä kysyn sulta tästä yksinäisyydestä sen takia, kun se lähti liikkeelle siitä, sä paljon puhuit, että sä paljon lukenut tähän taustaan. Semmoinen ihan olennainen kysymys, että kun sä sitä yksinäisyyden tematiikkaa mietit, niin millä tavalla, selkeäkö sulle jollakin tavalla, milloin se yksinäisyys johtaa niin kun ulospäin suuntautuvaan aggressioon ja milloin se suuntautuu sisäänpäin tulevaan niin kuin tuhoon, eli itse tuhoon, joka on niin kuin toinen puoli tästä samasta problematiikasta. Ja mä hyvin ymmärrän tämän kirjan luonteella, että sä lähit liikkeelle tästä toiseen suuntaan menevästä, mutta mä sen takia kysyn vaan sen, kun se on, tämä on niin kuin peilikuva kuitenkin samalla sitä ilmiöstä. Joo, tämä on tosi kiinnostava kysymys. Ja, en siis missään nimessä koita vastata siihen asiantuntijana, jota en ole, vaan ja niin oikeastaan ei ehkä, tai se on ihan totta, että se siis, että just että noi molemmat ja siis ylipäätään yksinäisyyshän sinänsä ei tietenkään tee kenestäkään väkivaltaista tai tuhoajaa tai muuta, mutta että just niin päin, että kauhean usein niissä niin kuin niiden tekojen taustalla, että se on sellainen iso yhteinen tekijä, jopa siis mikä mä nyt mietin, että kun puhutaan vaikka niin kuin täältä ISISin lähteneistä nuorista ja tavallaan, että siinäkin on kauhean usein niin kuin jollain tavalla, ei välttämättä yksinäisyys, mutta semmoinen voimakas irrallisuuden kokemus. Ja musta se on ehkä kauhean tärkeä niin kuin, myös siis tossa mielessä ymmärtää, että, ne, että välttämättä niin kuin, että se, tota, ikään kuin, että siinäkin se ideologia on kauhean usein, että se on vaan semmoinen kuoruta, joka niin kuin tarjoutuu niin kuin muutenkin sellaiseen alttiuden päälle. Ja siis tähän varmasti mua viisaammilla olisi paljon niin kuin tutkitumpia selityksiä, mutta ehkä yksi tavallaan niin kuin selitys tietysti on se, että noi ulospäin suuntautuvat teot liittyy siihen, että niitä tehdään niin kuin tietyllä tavalla. Että se, että on semmoinen malli ja tiettyjen tekojen kultti, niin silloin ne myös niin kuin, tavallaan, että niiden riski kasvaa, mitä enemmän niitä tehdään. Ja vaikka noissa, että tässä niin kuin, tämä ei ole niin kuin koulusurma-tyyppinen teko, mutta että, niin kuin, niissä oli, että jotenkin, että se, että niitä on ruvennut tulemaan, että se Columbinehan jollakin tavalla aloitti myös sellaisen niin kuin muodin, että tietyn kaltaiset nuoret löytää sitten ne semmoiset niin kuin yhteiset kultit, että on olemassa vaikka semmoisia yhteisöjä, jotka, joissa niin kuin lasketaan vaikka uhrilukuja tai tällaista, tai semmoisia, että jos keskustellaan, niin kuin, että tulee, että aina tietyistä surmaajista tulee sitten niin kuin idoleita, joita fanitetaan, että se niin kuin, ja tavallaan vaikka niin kuin ISISihän liittyy ihan sama juttu, että tietyllä tavalla, että sinne mennään, koska se on tarjolla, niin kuin jotenkin se mikä on myös, että siinä on myös jotain musta semmoista tietyllä tavalla ehkä helpottavaa siinä selitysmallissa, niin kuin jotenkin se, että ne just ei ole semmoisia, että vaikka ne on, tommoset teot on niin kuin aina jossakin määrin selittämättömiä, niin kuin kaikki silleen ihmisen mielessä se hauras just se, että miksi joku kääntyy sinne ja joku kääntyy viiltelemään itseään, että niin sanon niin kuin, että ne on aina jossakin määrin myös niin kuin pakenee lopullista selitystä, mutta myös mun mielestä se ajatus siitä, että siihen liittyy jotakin niin banaalia kuin ehkä niin kuin muoti tai siis semmoinen niin kuin kulttiluonne tai semmoinen niin kuin jengiluonne, että siinä on myös jotain semmoista silleen helpottavaa, että semmoiseen voi myös tarttua, että semmoiseen voi ehkä paljon helpommin tarttua kuin joku semmoinen niin kuin, joku täydellinen niin kuin ihmisen sisältä kumpuava
palo, että sitten voi niinku aina ajatella, että kulti voi aina korvata toisella tai tietyllä tavalla, että on aina mahdollista, niinku, että ne kultit syntyy kuitenkin niinku yhteisöissä ja yhteisö voi myös tavallaan löytää toisenlaisen niinku vanituksen mallin. Vastasinko suunnilleen? Joo. Okei, niin vaan heittona se, että eikö puhuta tämmöisestä laajennetusta itsemurhasta, joka tuntuu ihan hirveältä sanalta tai käsitteeltä usein tämmöisessä joukkotuho. Joo, siis puhutaan, se on termi, mitä käytetään, sitä käytetään usein myös vaikka niin kuin perhesurmissa. Ja mä itse siis en pidä siitä termistä yhtään, mä itse sen tiedä, mikä tällä hetkellä on tavallaan sen semmoinen niin kuin tutkimuksellinen käyttö, mutta mä en siis en pidä siitä termistä, koska se niin kuin hämärtää sen selkeän niin kuin toisiin ihmisiin kohdistuvan väkivallan. Et, niin kuin, joo, mun mielestä se, tai se on niin kuin käsitteenä harhaanjohtava ja jollakin tavalla niin kuin hämärtää sen, mitä oikeasti tapahtuu, että tapetaan muita ihmisiä. Tämä Aslakhan on itse asiassa sekä että hän nuorempana viilteli itseänsä ja sitten kääntyy niin kuin tässä mielessä ulospäin tämä väkivalta, mutta olen paljon itse miettinyt nimenomaan sitä juuri ristiriitaa, että kun näistä tehdään sitten suuria artikkeleita ja haastatteluja ja niistä tehdään suuria tapahtumia, niin ne niin kuin tietyllä tavalla muokkaa myöskin sellaista maaperää sille, että se on yksi malli saada itselleen merkitystä elämälleen. Eli nämä yksinäiset ihmiset, koska monet on puhunut siitä, että ihmisen merkitys hän syntyy niin kuin toisten ihmisten kautta, että on huomattu, on arvostettu, on otettu huomioon, niin yksinäinen ihminen, jota ei kukaan ole huomioinut, tässä on yksi niitä viimeisiä hetkiä, jolloin tämä ajatus kypsy on se, kun hän meni sinne ympäristöopiskelijoiden kokoukseen ja joku tarttui häntä käteen, kun häntä kammotti mennä sinne seuraan ja sitten kuitenkin, kun hän sanoi sitten moi, kun hänet oli viety sinne, niin kukaan ei vastannut. Ja sitten hän tuli siihen tulokseen, että hänellä ei ole niin kuin mitään merkitystä kenellekään. Ja kun hän sanoi uudestaan vielä sitten kovalla äänellä ja sitten rupesi vielä nauramaan. Ja se jäi musta vähän sillä tavalla epäselvästi tämän naurukoneen varsinaisesti hänelle, vai oliko se vaan enempi semmoinen, että kun se tuli niin kovalla äänellä siihen tilanteeseen, että se ei ollut tarkoitettu, mutta ihminen tulkitsee sen omasta lähtökohdastaan ja Aslak tulkitsi sen ehdottomasti, että hänelle nimenomaan täällä vaan nauretaan. Joo, tämä on musta kauhean tärkeä pointti ehkä jotenkin kaikessa tämän kirjan suhteen, että mä en täysin luottaisi kehenkään näistä kertojista, paitsi ehkä niihin kaupunkeihin. Tai se ajatus siitä, että ne kaikki ihmiset, tai Aslak on se, että hän ei ole niin kuin minä kertojana, että hän on ulkopuolisen kertojan kautta, mutta siis sekä tämä äiti Laura että tytär Aava, että ne tulkitsee koko historiaansa sen hetken kautta. Eli se heidän niin kuin nykyhetki tässä romaanissa on se, että kun he tietää, että Aslak on siellä katolla. Ja tavallaan kaikki näyttäytyy sen hetken niin kuin tavallaan varjojen kanssa. Ja sitten samoin just tämä, niin kuin, just tämä Aslakin tämä kokous, niin mä itse pitäisin ihan mahdollisena myös sitä tulkintaa, että ei ne ihmiset ole naurannut ollenkaan tai että ne on naurannut ihan vaan ystävällisesti tai ehkä ihan muulle jutulle, mutta että hänen mielessään, joka siinä vaiheessa on ollut jo niin kuin tosi hauras ja hän on niin pitkään kokenut olevansa täysin syrjässä, niin hän myös tavallaan tulkitsee kaikkea, mitä muut ihmiset tekee niin kuin hirveän sensitiivisesti sitä kautta, että se kohdistuisi häneen. En tiedä siis tavallaan, että näillä ei ole mitään, että mulla ei ole mitään semmoista itsellänikään tyhjentävää vastausta, miten se on ollut, mutta että just toi tulkinta on ehdottomasti mahdollinen siitä tilanteesta. Tämähän on hirveän inhimillistä, että jos me kuullaan jostain ihmisestä jotakin, niin heti aletaan niin kuin tavallaan niiden silmälasien läpi kelaamaan kaikki, mitä me siitä ihmisestä tiedetään. Ja sitten toisaalta tuli mieleen, nyt kun juuri hiljakkoin oli tämä ihmisen muistista, että miten väärin me muistetaan asioita ihan tutkitusti, niin kuin että mä aina naurattaa, jos mä sanon tutkitusti, koska mä oon aina pelleillyt, että kun ennen haluttiin saada uskottavuutta puheeseen, niin sanottiin, että Raamattu sanoo, ja nykyään sanotaan, että viimeaikaisten tutkimusten mukaan, niin sitten tulee niin kuin ikään kuin sama paino puheelle, mutta joka tapauksessa tämä meidän muisti on niin kuin tällä tavalla hyvin valikoiva, että miten asiat muistaa, ja oikeasti mä voin muistaa ihan todella väärin. Mä olen tästä itse tehnyt ihan kokeen
konkreettisesti, kun mä koulutin vankilassa ihmisiä, ne aina väitti mulle, että ei ne todistajat mukaan voi muistaa väärin, nämä vangit siis sanoi, että tahallaan muistaa näin. Ja sitten siellä oli iso semmoinen työ, minkä ne oli tehnyt sinne seinälle Hämeenkadulta taloja, ja siinä oli katuja ja muutama auto, ja ne oli itse siis ollut maalaamassa kaikki nämä 8 miestä sitä työtä. Ja sitten mä sanoin, että nyt kaikki istumaan niin, että on selkä sinne seinään päin, ja ei saa katsoa sinne taakse. Ja nyt kerrotte kaverille, mitä siinä on siinä seinässä. Minkä värisiä autoja, montako ja minkä värisiä taloja ja missä autoissa on ihmisiä ja muita. Ja sitten kun ne alkoi riitelee keskenään. Miten niin kuin toinen sanoi, että eikä ollut ensin keltaisessa autossa mitään kuskia ollut. Ja toinen sanoi, varmaan oli, mä oon itse ollut. Mä olin, kovat riidat kohta kesken. Sitten meillä oli tosi hauskaa, kun me naurittiin. Mä sanoin, niin mitä se olikaan, kun ihminen muistaa todistaessaan asioita. Että onko se tahallista vai ei. Mutta siis tämähän on... Jokainen tietää itsestäänkin, että jos ei ole faktaa mustaa valkoisella, niin ja niitäkin nykyään vääristellään, kun voidaan tehdä valokopioina mitä tahansa, niin sanottuja, ja valokuvista myöskin. Tästä kaupunkikuvasta, kun sanoit, että kertojana, että se olisi niin kuin niitä luotettavimpia, se oli muuten sillä lailla jännä, että lukiessa niitä kohtia niin oli sellainen olo, kun olisin katsonut elokuvaa. Se jotenkin loi semmoisen niin vahvan visuaalisen kuvan, ja sitten mä vasta jälkeenpäin tiedän, että sä oletkin elokuvan tekijä, mutta siis se loi siis joku kirja sekä kuunnellessa että sitten kun luin sen uudestaan, niin erittäin vahvan kuvan. Mutta mä haluaisin mennä takaisin tähän optimismiin, kun täällä on tosiaan niin paljon näitä rankkoja asioita. Mua ilahdutti valtavasti semmoinen kohta, missä lapset, mä en muista, oliko se Aava vai Aslak vai molemmat, kun ne kysyi, että onko aikuisena kivaa, ja äiti vakuuttaa heille, että on, ja että aikuisena voi niin kuin tehdä positiivisia asioita. Siellä oli niin kuin nimenomaan tämä optimisti. Mä itse aina omille kakaroille sanottiin, että se on hyvä vaan, että teillä on kakarana kurjaa, niin tiedätte sitten, miten kiva on, kun kasvatte aikuiseksi. Kun oikeasti musta on rankkaa, että tänä päivänäkin monet lapset kasvaa tavallaan semmoisessa henkisessä miljöissä, että no, nauti nyt niin kauan, kun olet lapsi, kyllä tiedät sitten, kun olet aikuinen ja maksat veroja ja ostat vessapaperia ja niin edespäin. No, kuka haluaa kasvaa aikuiseksi, jos se on niin kuin tylsää ja kurjaa ja inhottavaa? Ei niille tarvitse kertoa niitä rankkoja asioita, mitä aikuisena joutuu kohtaamaan, mutta pitää luoda niin kuin se optimisti ja toivo. Ja se ihme ja kumma tässä rankassa kirjassa on niin kuin koko ajan jotenkin läsnä. Joo, no se oli, tai siis ihanaa, että sen sieltä löysit, ja toivon just, että muutenkin lukijat löytää, koska se oli mulle ihan hirveän tärkeä just, että se on, että mä en halunnut kirjoittaa mitään semmoista niin kuin nihilististä maailmanlopun kuvaa, vaan jotenkin enemmän ehkä jollakin tavalla kuljettaa tai niin kuin kohdata jotain semmoisia niin kuin pelkoja, painajaisia, surua, niin kuin oikeasti huolestuttavia skenaarioita, mutta just niin kuin viedä lukijan ja ehkä itsenikin niiden läpi myös semmoiseen kohtaan, että mistä näkyy myös paljon valoa. Ja mä niin kuin itse joo, siis just ajattelin, että mä ajattelin, että se toivo, että se tulee sieltä kielestä, se tulee niistä somalian naisista ja sitten myös jollakin tavalla noiden ihmisten suhteista. Että nehän ei ole niin kuin kaikesta siitä sen hetken niin kuin teosta huolimatta, että nehän ei ole mitenkään lohduttomat, vaan mä ajattelin, että ne on niin kuin kaikki ihmisiä, joilla on kyky rakastaa ja jotka myös haluaa rakastaa. Ja varsinkin ehkä siinä lopussa, että ne myös jää kohtaan, jossa ne saattaa olla myös entistä valmiimpia ottaa rakkautta vastaan ja antaa sitä. Semmoinen, eikä tarvitse vastata, jos tämä on liian henkilökohtainen kysymys, mutta kun mä ajattelen sitä, että kun on näitä rankkoja asioita, niin annatko sä kotona lasten katsoa, kuulla, tietää, mitä tänä päivänä maailmassa tapahtuu? No me keskustellaan lasten kanssa tosi paljon, mutta me kyllä on siis 3 ja 5 nyt, ja sitten ne siis molemmat lukee, että meidän 3-vuotiaskin lukee, siinä on mielessä, että se lukee ihan kaiken, ja se ei ole lukenut vielä lööppejä, että ne on onneksi sen verran se on niin lyhyt, että ne on siellä niin kuin ylempänä, mutta me ei katsota, siis meillä ei ole koskaan vaikka niin kuin yleensä silleen niin kuin telkkari mitenkään pyörimässä tai muuta, ja ei siis et ikään kuin niille silleen sattumalta tuu mitään, että siinä mä oon tosi tarkka. Sitten me niin kuin, no vaikka tuo Pariisin juttu oli se, että me mentiin niiden kanssa sinne, oli siis uskontojen yhteinen rauhankävely. Ja se oli musta äärettömän kaunis tilaisuus, me mentiin niin lasten ja meidän ystävien kanssa sinne. Ja vaikka niin kuin, no sit siitä mä kerroin silleen, että kun ne halusivat tietysti tietää, miksi me ollaan siellä. Että me ollaan siellä niin kuin sen takia, että
että on tapahtunut semmoinen tosi surullinen asia, jonka takia monella ihmisellä on paha mieli ja joka saattaa niin kuin nostaa siis pelkoa ja vihaa ja jätsillä kävelyllä. Niin kuin järjestäjät haluaa osoittaa, että kaikki voi, että me voidaan elää siis yhdessä rinnakkain niin kuin erilaisina ilman pelkoa, että siis tällaisella tasolla. Mutta mutta aika, ja sitten niin kuin, sit ne on kauhean kiinnostunut historiasta, että meillä on vaikka jotain noit, niin kuin, en ole lasten tietokirja, mutta jotain assyrialaisten taistelujuttuja, että sitten niin kuin, niistä on puhuttu, mutta mutta joita puhutaan paljon, en on sit vaikka me koko kesä puhuttiin Kreikan talouskriisistä, kun me oltiin Kreikassa, niin kuin oikeasti oli se, että meidän niin 5-vuotias oli aina uudestaan kaikille automatkoille, että äiti selitä taas se Kreikan talouskriisi, jos mä ihan silleen, että miksi oli siis niin, että muut maat ei halua antaa sinne enää rahaa, ja miksi niillä siis on nyt rahat lopussa, ja niin kuin kaikkea, mutta et joo, että jotenkin, en mä tiedä, mä ajattelin, että saman aikaan, että lasten sitä, siis koska nehän on niin kuin, tai musta tuntuu, että ehkä usein aikuiset vähän aliarvioi lasten kykyä niin kuin ymmärtää ja havainnoida. Tai ainakin mulla on omasta lapsuudesta kauhean vahva sellainen muisto, että sitä tavallaan niin kuin oli vähän yksin sen kanssa, että oikeasti havainnoi hirveän paljon ympäristöä, mutta kukaan ei tulkinnut sitä, niin sit sen takia mä ajattelin, että on niin kuin tärkeää olla valmis tulkitsemaan sitä, mutta sitten tietysti pitää se, että just vaikka niin kuin kaikki tuommoiset väkivaltaiset jutut, semmoiset, mitkä on niin kuin oikeasti aikuisellekin vaikeaa käsittää, että ne kuitenkin pysyisi sieltä vielä pitkään poissa. Niin, niin viime aikoina minusta ainakin on annettu ohjeeksi kasvattajille vanhemmille, että pitäisi niin kuin käsitellä lasten kanssa niitä asioita, jotka ne joka tapauksessa näkee, kuulee, saa selville jotain kautta, että on aina parempi, että se tulee kotona sitten käsitellyksi. Ja en kyllä kadehdi tänä päivänä pienten lasten äitejä, kun on niin paljon niin rankkoja asioita, joita joutuu sitten kuitenkin käsittelemään tavalla tai toisella, koska kyllähän ne kuulee ja näkee ja kaikkea lööppejä saa. Aikoinaan jo silloin, kun omat lapset oli pieniä 70-luvulla, niin alussa, alkupuolella muistan semmoisia rankkoja lukuja kuin, että kouluun mennyt lapsi on nähnyt yli 10 000 murhaa televisiosta. Siis laskettu tämmöisiä, mitä on tullut vastaan. Ja sitten kun mietin sitä, että jos elokuvassa kerran rakastellaan, niin se oli kielletty alle 18-vuotiailta, mutta jos siellä tapetaan 100 000 ihmistä, niin se ei ole keneltäkään kielletty. Kaiken maailman tämmöiset väkivaltaelokuvat, niin niitä sai katsoa niin kuin vaikka kuinka paljon, jos ne oli tehty niin sanotusti hauskasti villillänne elokuva. Että tuli mieleen melkein nuoruuden laulu, että villi, toi, mikä se nyt on tämä? Kolmisormis mait, jossa lauletaan, että yksi neekeri all right kuoli vahingossa kait, mutta ihmisistä kuoli ainoastaan brown ja smite. Niin, tämmöinen laulu oli silloin, kun 50-luvulla olen ollut kakara, niin laulettiin tämmöisiäkin. Ja kun miettii vieläkin tänä päivänä, kun mä ajattelin näitä pelejä ja videoita ja kaikkia, niin siellähän saa niin kuin tappaa ihan tolkuttomasti ja nythän ne osaa teurastaa jo kokonaisia planeettoja ja avaruuksia ja vaikka mitä. Ja sitten yhdessä vaiheessa sitä puolusteltiin sillä, että sillä lailla voi purkaa aggressioita ja sitten on todettu monen kymmenen kertaa, että ei se nyt pidä paikkaansa ollenkaan, että päinvastoin lisää niitä. Mutta tämä on niin kuin semmoinen, joka itseäni kiinnostaa myöskin, koska tässä ei niinkään nämä, ei Aava eikä Aslak, niin kuin sitä puolta ei tuoda esille, että mitä ne ovat joutuneet katsomaan, mutta kuitenkin sitten Laurasta minusta henki sellainen, että onko hänen oma isänsä mahdollisesti ollut, tai äiti, tai molemmat, niin kuin alkoholistisia tai jotain muuta, koska hän ymmärtää ja puhuu hyvin usein siitä, että hymyili sillä tavalla niin kuin sellainen lapsi, joka on pakko hymyillä. Että ei uskalla niin kuin näyttää tunteita, jonka täytyy koko aika olla. Ja tätä jäin miettimään. Joo, se on siellä tarkoituksella. On siis vähän auki, että mitä siellä Lauran lapsuudessa on tapahtunut, mutta että se niin kuin, myöskin, että joo, siis halusin rakentaa hänet ihmiseksi, joka jollakin, joka siis kantaa jotain semmoista rikkinäisyyden kokemusta, että vaikka sekään ei niin kuin, sitä ei avata, että mistä se johtuu, tai ehkä myöskään se, että miten niin kuin raju se joku lapsuuteen liittyvä säröisyys on ollut, mutta että hänellä on jollakin tavalla niin kuin vahva kokemus siitä, että hän ei ole yksi muista, tai joku sellainen, että hän yrittää olla tavallinen. Toisaalta se on myös ehkä kokemus, mikä on varmaan lähes kaikilla, ja sitten sen takia se myös niin kuin, mä halusin jättää sen auki, koska mä ajattelin, että se on enemmänkin, että sehän on aika yleinen ihmisyyteen liittyvä kokemus, joka voi johtua tosi eri asioista, ja niin kuin just niin, että en mä tiedä, että kuinka moni nyt on ihan oikeasti just kokea olevansa silleen tosi sulava ja yksin muistaja, niin kuin kaikki, että varmaan
päinvastoin, mutta että se on myös kokemus, joka Lauralla tuossa hetkessä nousee vahvasti, mutta jollakin tavalla, että se on hänen ydinkokemuksensa, josta hän sitten myös itse etsii niin kuin selitystä siihen Aslakin tekoon. Ja siinä on ehkä kaikessa, niin kuin, tai jotenkin just tämmöisen niin kuin vanhemmuuden kannalta, mä jotenkin ajattelen siis niin, että lapset on ne, jotka vapauttaa vanhemmat, että kaikki vanhemmat on jollain tavalla niin kuin ristiriitaisia, ja niin kuin, tai että siihen liittyy hirveän paljon ristiriitaisuutta, että sitten totta kai niin kuin erikseen semmoiset oikeasti, niin kuin tosi niin kuin semmoiset, siis jotkut Eerikan vanhemmat, jotka on ihan muuta, mutta jotenkin, että siihen niin kuin, jotenkin tavalliseenkin vanhemmuuteen liittyy hirveästi ristiriitaisuutta, ja sitten tietyllä tavalla, että siitä saa niin kuin ehkä itse sille hengähtää siinä vaiheessa, näkee, että omin lapsille menee kaikki hyvin, että näkee, että ne on niin kuin elämässä kiinni, siis ei silleen hyvin, että ne niin kuin välttämättä menestyisi, mutta jotenkin, että niin kuin kasvaa sillain jollakin tavalla niin kuin kiinni elämään. Ja sitten jos niin ei tapahdu, niin silloin jotenkin, että kaikki asiat saa ihan erilaisen painon. Että se jotenkin, että ikään kuin ennäs yhtä hyvät vanhemmat voi kokea sen oman vanhemmuuden tosi eri tavalla, niin kuin riippuen siitä, että mitä ne lapsissansa näkee. Ja se on ehkä sen Lauran niin kuin kuvauksessa just olennaista. Ja myös ehkä siinä, että hän määrittelee myös sen oman just lapsuutensa sen hetken kautta, että sen syvän kokemuksen siitä, että jotain kauheata on tapahtunut. Se oli aika puhutteleva ensimmäinen repliikki, kun hänet poliisiasemalle vietiin, oli, että minä rakastan heitä. Lapsistaan puhui. Mutta me jäi miettimään myöskin sitä, että yhtä kammottava käsite kuin täydellinen kasvattaja, täydellinen äiti tai täydellinen isä, niin yhtä mahdoton on myöskin mun mielestä sellainen äiti tai isä, joka ei olisi koskaan tuntenut syyllisyyttä. Mutta sitä jäi miettimään myöskin, että onko se kaikki nyt nykyaikana tehtävä, niin kun, että se ei ole niin kun luonnollista, se ei kuulu, niin kun, että heti siitä pitää tehdä niin kun, miten mä sanoisin, diagnoosia, sitä pitää ruveta jotenkin hoitamaan, että jokainen menee terapeutillensa ennen kuin purkamaan tämmöisiä, vai missä määrin, missä se raja kulkee, kuinka paljon pitäisi niin kuin hyväksyä syyllisyyden tunteita ja epätäydellisyyttä, ja milloin pitäisi huomata, että nyt se ei enää liity, ei ole enää normaalia. Niin, toi on ihan tosi vaikea kysymys. Tietysti ehkä, niin kuin, en mä tiedä, sellaisella yleisellä tasolla ehkä, tai jotenkin, en mä ajattelin ehkä niin kuin jotenkin niin, että musta semmoisen yleisen niin kuin ihmisen haurauden ja ristiriitaisuuden hyväksyminen tekee tosi hyvää siis kaikelle. Ehkä se niin kuin, semmoisena niin kuin laajempana ajatuksena, siis no, tämä nyt menee vähän tämmöiseksi yhteiskunnalliseksi paasaukseksi myöskin, mutta jotenkin, että mua niin kuin hirvittää se ajatus sellaisesta, että jokainen on oman onnensa seppä tai niin kuin, että kaikki vastuu on perheillä, kun siis eihän me valita niitä perheitä, kukaan valitse sitä perhettä, minne syntyy. Että sehän niin kuin ajatus siitä, että kaikki vastuu on perheillähän on siis ajatus siitä, että lapset, jotka syntyy perheeseen, joka ei pysty vastuutta kantamaan, on heitteillä. Tai että jokainen on oman onnensa seppä niin kuin semmoisena, että eihän kukaan ihminen ole kaikissa tilanteissa vahva. Joten niin kuin tiedätkö, että miten vaikea niin kuin voi olla joskus käsitellä jotakin semmoisia niin kuin aika pieniäkin raskaita juttuja, vaikka olisi kaikki tuki, niin puhumattakaan, että jos joutuu elämään semmoisen elämän, joka on täynnä raskasta, niin se vaatimus, että sitten sen lisäksi pitäisi vielä olla hirveästi oman onnensa seppä, on musta ihan niin kuin kohtuu tämmöisessä ihmiskuvalta, niin kuin se ajatus, että jossakin olisi ne sepät, jotka sitten vaan niin kuin pärjäilee, vaikka olisi mitään, niin se ehkä joku semmoisena niin kuin laajempana, että sen semmoisen haurauden hyväksyminen just sellaisena, että ei ne ole ne muut, eikä se ole poikkeus, että jos itse niin kuin on hauras ja romahtaa, että se, niin kuin, että se ei ole mikään epäonnistuminen, vaan että se on jotenkin elämää ja että sitä tapahtuu kaikille, joku siis sellaisena niin kuin laajana ajatuksena. Aika oireellista on, että jos lapsilta on kysytty, miksi aikoo isona, mikä on tämä klassinen kysymys, niin aika monet vastailevat, että isona musta tulee julkis. Jäin miettimään sitä, että minkälainen yhteys sillä on, että saada se merkitys sille omalle elämälle, että olla jotenkin huomattu, että kaikkien pitäisi olla, että ei saisi ollakaan niin kuin hiljainen, vetäytyvä, hauras, vaan pitää olla julkisia. Tässähän tämä Laura joutuu tavattoman paljon miettimään juuri sitä, ja myöskin miehensä kanssa heille tulee riita sitten siitä, niin kuin, että onko se normaalia, että Aslak vetäytyy niin paljon vai eikö se, ja sitten myöskin täällä tämä lasten syyllistäminen niin kuin jossain vaiheessa. Aava se vissiin kysyi, että välillä minusta tuntuu, että antaisit mitä vaan, että pääsisit pois meidän luota, että hän pelkäsi, että äiti lähtee.
Joo, niin se on ehkä niin kuin noista kahdesta lapsesta, just Aavasta ja Aslakista, niin mulle kauhean tärkeä juttu tuossa romaanissa on se, että Aslakhan ei siis syyllistä vanhempia mistään, että se jopa sanoo sen ihan suoraan, että hän, niin kuin, että hän haluaa, että kaikki tietää, että se ei ollut hänen vanhempiensa syytä. Ja sitten Aava, jolla menee silleen ikään kuin ulkoisesti hyvin, niin se on se, joka syyllistä. Että myös se tavallaan, että, se, niin kuin, että jotenkin ne kokemukset siitä, että millainen lapsuus on ollut tai millainen, niin kuin, millaista se vanhempien vanhemmuus on ollut, että ne saattaa, niin kuin, että nekin voi olla kauhean vaihtelevia ja subjektiivisia, eikä niin kuin mitenkään yhteismitallisia. Ja se niin kuin, just ajatus siitä, että sitä ei voi tavallaan jäljittää sitä semmoista niin kuin objektiivista, että tämä johtuu tästä tai tämä meni näin tai että me epäonnistuttiin tai onnistuttiin, vaan että siinä niin kuin samassa perheessä ja samassa maailmassa voi olla tosi monta samanaikaista niin kuin onnistumisen ja epäonnistumisen kokemusta, jotka vielä sit muuttuu sen mukaan, että mistä hetkestä niitä niin kuin katsoo myöhemmin. Niin, kun Aslak kuunteli näitä Lauran äitinsä siis luentoja ja muita, niin sieltä tulee näitä kommentteja, että silloin hän jotenkin itsekin uskoi, että voi tehdä asioille ja näin jotakin, että hän ei syyllistä äitiään siitä, mutta tavallaan niin kuin, miten mä nyt sanon sitten, että osittain itseään ja osittain yhteiskuntaan, kun tajuaa, että ei voikaan, että tälle maailmalle, että koki voimattomuutta niin kuin tehdä mitään muuta, että tämä oli sitten niin kuin, ja et kuinka paljon tämmöinen on tämä nihilistinen ajattelu ja näin, sitten toisaalta täällä on tämä Übermensch-käsite tuotu niin kuin myöskin näissä nettikeskusteluissa esille, niin missä määrin se, jotta se yksinäisyys kääntyy tätä väkivaltaa ja tuhoa kohtaan, niin johtuu juuri tästä pettymyksestä, että ei voi tehdä niin kuin sitä, mitä sisimmässään haluaisi. Jos tulee tämmöinen kaunis klise, että jokainen ihminen on pohjimmaltaan hyvä ja haluaa hyvää. Niin, toikin on ehkä asia just niin kuin nyt romaanissa on musta monta erilaista tulkinnan mahdollisuutta. Siis se joo, ehdottomasti halusin kirjoittaa Aslakista hahmon, jossa oli, että joka ei ollut mitenkään siis paha. Tuossa on vaikka Lionel Shriverin poikani Kevin, mä en tiedä, oletteko te lukenut sen, se on siis niin kuin koulusurmaajan äidin näkökulmasta kirjoitettu romaani. Mä jotenkin inhosin sitä, siis se on hirveän hyvin kirjoitettu, mutta mä inhosin sitä sen takia, että siinä oli semmoinen niin kuin nihilistinen ajatus siitä, että on lapsi, joka jotenkin on lähtökohtaisesti paha, ja sitten se vaan niin kuin vääjäämättä niin kuin se sen pahuus jotenkin kasvaa siihen pisteeseen. Ja mulla oli tässä ehkä just tuon Aslakin hahmossa, että mä halusin kirjoittaa ihan toisenlaisen lapsen, ja myöskin, että se joku, mikä just on tuossa Villen kannessa niin kuin kiteytettynä, että se ajatus myös siitä, että se ihminen, joka sen teon tekee, että se myös on se pieni poika, että se on se pieni poika, jossa oli kaikki niin kuin kaikki ihana ja suloinen ja semmoinen ihmetys maailman suhteen ja niin kuin huoli eläimistä. Mutta siinä teossa, johon just liittyy, että, se, että siinä kulkee se ympäristöteema, että se on semmoinen niin kuin oikea iso kysymys just se, että miten me se ratkaistaan. Ja silleen mä ajattelin, että se Aslakhan on, että sen ajattelu, että ne on hirveän läheisiä sen äidin kanssa ja se on myös jollakin tavalla sen niin kuin ehkä sen peilikuva, mutta et just, että se jakaa sen äidin huolen. Ja sitten mä ajattelin, että sen teon voi tulkita just niin, että siihen liittyy semmoinen myös semmoinen ihan aito oikea huoli ympäristöstä, mutta sitten sen voi tulkita myös niin, että se on jotenkin, että se on ihminen, joka on aika pitkään ollut siinä tilassa, että se etsii jotain syytä tehdä jotain. Ja tavallaan, että se on sille se, että ehkä just niin kuin jollekin ISISin lähtiöille se, niin kun, sit se niin kun tavallaan jihadismi on se syy, että tälle ihmiselle se, koska siinä tietyllä tavalla sillä on se niin kun tausta, että hänen on niin kun helppo itselleen oikeuttaa se ympäristö, niin se on se oikeutus, jota hän on tavallaan just hakenut tullakseen näkyväksi ja saadakseen merkityksen. Ja se, musta molemmat tulkinnat on mahdollisia, ja sittenhän siinä, no sitten lopun koukkuun mä en paljasta, mutta ehkä just vielä tavallaan näkyy, että siinä, sen teon taustalla on niin kuitenkin on sit ihan siis tavallaan pelkkä huijaus kuitenkin, että joku siis mikä ehkä kauhean tai jotenkin niin kuin lähes aina sit musta liittyy tämmöisiin niin kuin ideologisesti motivoituihin väkivallan tekoihin, että niiden taustan lopulta on niin kuin jotain kauhean kyynistä ja ehkä se ajatus siitä, että väkivalta voisi olla joku semmoinen niin kuin ideologisesti oikeaoppinen ratkaisu joskus, niin sitten se jotenkin, että se, niin kuin se, että se musta on semmoinen, joka kyllä aina sitten sillä lailla poksahtaa, että ei se sitä koskaan ole, eikä se niinku tässäkään ole, mutta se, että onko Aslakin motiivit, että onko niissä jotain niinku vilpitöntä,
vai ei mitään vilpitöntä, niin niissä siinä musta niinku molemmat tulkinnat on silleen mahdollisia. Vääjäämättä tulee, kun tämän kirjan luki, niin myöskin tietysti mieleen Jussi Valtosen kirja, jossa on hyvin samalla, ja varmaan sulle on monta kertaa tästä myöskin kommentoitu. Nämä on toisaalla hyvin erityylisiä, mutta toisaalta äärettömän lähellä toisiaan niin kuin tätä aikaa, tätä päivää ja samaa tematiikkaa käsitteleviä. Joo, me ollaan itse asiassa, me oltiin Jussin kanssa Helsinki-Lidissä puhumassa just tästä samasta aiheesta, ja se on siis Areenalla nyt, Ylen niin kuin Areenalla tuli teemalta ne keskustelut, ja se löytyy sieltä. Ja tätä se hauskaa, että otit tuonne esiin, koska me ollaan Jussin kanssa ystäviä, me tutustuttiin sellaisessa vaiheessa, että me oltiin molemmat kirjoittamassa, että se Jussin kirja oli siis paljon niin kuin pidemmällä, että se tuli siis niin kuin vuotta aikaisemmin. Mutta kun me ekaa kertaa puhuttiin, että meillä oli semmoinen käsis, niin kuin leffakäsisrinki, missä me tutustuttiin, että me luetaan toistemme käsiksi, ja me puhuttiin, että ajaa, että molemmilla on niin kuin romaani, niin kun Jussi rupesi selittää sit sen kirjasta, että joo, että tässä on tämmöinen niin kuin vähän toisistaan etääntynyt perhe, jonka poika päättyy tekemään jotain hirvittävää, ja sitten on vähän ympäristötuhoa, ja sitten mä olin, että ajaa, että sä oot siis kirjoittamassa mun kirja, että mä oon kirjoittanut, niin kuin, että me ollaan tekemässä toistemme kirjoja, ja se niin kuin, ja se oli tosi hassua siis just silleen, että me oltiin niin kuin toisistaan tietämättä päädytty niin kuin ihan siis samojen maailmojen äärelle, vaikka ne just romaaneinahan ne on tosi erilaisia niin kuin kirjallisina teoksina. Mutta samoin jotenkin samoin, ja sitten varmaan sitten ollaan ystävystytty ja kaikki, että selkeästi nyt jotenkin niin kuin niin, että ollaan silleen, nähdään maailmaa vähän samalla tavalla ja ollaan jotenkin itse ahdistutaan samantyyppisistä jutuista, mutta että joo, että se oli jotenkin tosi, tosi hassu tutustuminen sen tähän, että just, että okei, että me tehdään niin kuin toistemme kirjoja. Joo, se on ihan niin kuin siinä mielessä jo, että kun on perhe, jossa on kaksi lasta ja niin edespäin, kaikki nämä niin sanotut ulkoiset tekijät, mutta nyt sanoin eri tavalla käsiteltynä todellakin. Ja itsellä ei tullut semmoinen olo ollenkaan, että voi ei taas tätä samaa tai jotain muuta tämmöistä, ei sinne päinkään, mutta et oli vaan mielenkiintoista. Ja toisaalta sehän on tätä aikaa, tästähän kertoo, vaikka tämä on sijoitettu niin kuin aikaan eteenpäin. Ja joku sanoi siitä Valtosen kirjastakin, että kauhea tulevaisuuden kuva, ja mä olin silloin eri mieltä, että mun mielestä se ei ole mikään tulevaisuuden kuva, että se on niin kuin tätä päivää ja tätä aikaa nyt jo olemassa siinä mielessä, että ne löytyy täältä. Kerropa tässä välissä semmoinen hauska, mua nauratti itseäni kovasti, kun te olitte sitten markkinoimassa sun esikoiskirjaa tuolla Lontoon kirjamessuilla, ja sitten selvisi, kelle te olitte kanssa markkinoineet. Joo, no me markkinoitimme siis Anna-Riikka Karlssonin kanssa, joka on nyt VSO:n kaunokirjallisuuden kustannuspäällikkö, mutta oli siis mun esikoisen aikaan, sillä oli semmoinen pieni avainkustantamo, ja se mun eka, että hän muistaisi Samra, oli siis niiden eka kotimainen kaunokirjallinen teos, joten sitten siis pikkuinen kustantamo tietysti halusi panostaa siihen niin paljon kuin mahdollista, ja se oli vielä se Finland-ehdokkuus ja kaikkea. Sitten me lähdettiin siis just Lontooseen markkinoimaan sen käännösoikeuksia, ja sitten meillä oli ihan siis semmoiset hyvät professionaalit niin kuin materiaalit ja siis käännösnäytteet ja kaikki, mutta sitten se meidän muuten markkinointitekniikka oli jotenkin semmoinen, että me silleen naukkaatiin ilmasta viiniä aina kun sitä sai, ja sitten silleen niin kuin kikatettiin ja puhistiin ja tartuttiin niin kuin kaikkiin vastaantulijoihin vähän silleen, että kuka tämän ostaisi. Sitten me oli, ehkä viittaa tähän, oli siis semmoinen yhdysvaltalaismies, jos me niin kuin just oltiin silleen, että tämä on meidän pääsy Yhdysvaltain markkinoille. Ja sitten me niin kuin se raukka, semmoinen parikymppinen kundi, niin kuin piirretettiin varmaan tunniksi, kunnes siis kävi ilmi, että hän on teksasilainen asekirjoihin erikoistunut kirjakauppias. Ja sitten se tosi kärsivällisesti kuunteli, kun me oltiin silleen, että jotenkin aivan mahtava tämä. Niin kuin tämä. Ja sitten oli siis toiset, oli myös semmoisia intialaismiehiä, jotka myös kuunteli meitä sitkeästi, ja sitten kävi ilmi, että ne on sitten taas niinku sille IT-alan kirjoihin erikoistuneita. Joo, mutta sen verran pitää kertoa kumminkin, että ette huonoa työtä ole tehnyt kaiken, tai siis sinä olet itse asiassa tehnyt kirjoillasi hyvää työtä, mä en ehkä tuossa alussa sanonut, mutta siis tosiaan tämä, että hän muistaisi sama, joka tuli siis tasan 10 vuotta sitten, niin oli Finlandia-palkintoehdokas. Ja se on käännetty englanniksi, islanniksi, italiaksi, puolaksi, ruotsiksi, saksaksi ja viroksi. Ja nostettu New York Timesin Book Reviewn kanteen, mikä on hyvin harvinaista kuulemma esikoisromaania. Ja sitten tämä toinen romaani, Kauimpana kuolemasta, voitti Kalevi Jäntin kirjallisuuspalkinnon. Se olisi ilmestynyt siis 2010.
Ja sitten kolmas kirja, kun aika loppuu, valittiin vuoden 2015 kirjaksi. Nyt tulee kohtuuton houkutus kysyä, mikä on seuraava. Joo, no nyt saa kysyä, koska tämä on siis eka kerta koskaan, kun mä tiedän sen jo nyt. Mulla on siis aikaisemmin, just, että kun nämä 5 vuoden välein ilmestynyt, ja mulla ei ollut siis tässä vaiheessa koskaan niin kuin hajuakaan seuraavasta romaanista, vaan ne on ollut niin intensiivisiä prosesseja, että mä oon just tarvinnut siis semmoisen vähintään vuoden ja yleensä 2 ennen kuin mä arvannut yhtään niin kuin edes ajattelemaan seuraavaa. Mutta nyt on käynyt niin, ja nyt mä siis kerron sen, koska mä oon niin innoissani siitä. Jos olette seurannut viime aikoina siis uutisia ja niin kuin keskustelua Pariisin iskuissa, niin se on esiintynyt semmoinen CMI-Irak-asiantuntija kuin Hussein Altae. En tiedä, onko yhtään tuttu nimi. Ja ennen tätä kuitenkin on siis Irakista alun perin pakolaisena Suomeen tullut ihminen, joka on nyt CMI:llä Irak-asiantuntijana. Ja ennen siis näitä kaikki juttuja Hussein otti, me oltiin niin kuin tavattu nopeasti, meillä oli semmoinen Refugees Welcome, semmoinen piknik-tapahtuma syksyllä, me tavattiin Husseinin kanssa siellä. Ja sitten se otti mun yhteyttä sille, että sillä on joku juttu, mistä haluaisi puhua. Ja sitten mä olin just ennen ollut, että mun pitäisi ehkä puhua tonkaan, että mulla on taas semmoinen dokkarijuttu, joka vähän liittyy noihin pakolaiskuvioihin. Ja sitten Hussein sanoi, että se oli siis ajatellut pitkään, että se haluaisi hänen perheensä tarinoihin perustuen, kun kirjoittaisi romaanin. Ja sitten Rauli Virtanen oli siis ulkomaan toimittajallekin suositellut mua. Ja se on nyt mun siis seuraava romaani. Ja mä oon ihan super innoista. Niin se siis ajatus on, tää niinku, on siis se, että se on tietysti siis itsenäinen kaunokirjallinen teos. Ja ne niinku, henkilöt ei ole siis ikään kuin he, vaan henkilöt on niinku, fiktiivisiä. Mutta tarinat liittyy heidän perheeseensä, joka on siis ihan mieltä. Mä just eilen istuin Husseinin äidin kanssa niin kuin pitkän illan ja puhuttiin muun muassa siitä, että minkälaista on synnyttää pakolaisleirillä lapsitilanteessa, missä ei ole sähköjä ja sitten niin kuin likinäköinen kätilö valaisee kynttilällä niin kuin katsoakseen, onko lapsen pää tullut. Ja seuraava romaani liittyy tähän perheeseen, liittyy niin kuin siis tavallaan myös tähän hetkeen, niin kuin just nyt tähän konfliktiin ja pakolaiskriisiin, mutta sitten myös niin kuin kaikkien sen taustalla olevaan Irakin historiasta. No, hassu ehkä juttu, kun mä oon aina näissä kaikissa, ekan jälkeen mä oon ajatellut silleen, että seuraavasta romaanista tulee sellainen hauska ja kevyt. Ja no kaikki, jotka on näitä lukenut, ehkä siis tietää, että niin ei ole käynyt. Että jos niin kuin, tokan kohdalla ehkä oli sivu 30, jos mä olin se, että okei, nyt mulla on tässä niin kuin orvoksi jäänyt lapsia, lapsiin kohdistunutta seksuaalista väkivaltaa ja hiviä ja muuta, että ei tullut kevyt ja hauska. Sitten no tässä nyt oli sille, että tässä on nuoren ihmisen tekemä joukkosurma ja ympäristötuho, että ei tullut kevyt ja hauska. Mutta sitten siinä, niin kuin, nyt kun mä oon kuunnellut sen Husseinin äidin tarinoita varsinkin, mä luulen, että sit seuraavasta romaanista itse asiassa saattaa tulla hauska, että kevyt. Siitäkään tuskin tulee, mutta se, niin kuin, se mikä on ollut siis ihanaa on se, että kun ne tarinat on niin kuin tietysti hurjia, siis jotenkin ihminen, joka on käytännössä paennut koko ikänsä, niin kuin jotenkin, että hänellä oli ollut siis silleen yksi vuosi avioliiton jälkeen semmoinen, että kaikki oli ollut ihanaa. Sitten mies joutui Abu Ghraibin vankilaan, sitten alkoi Saddamin pommitukset ja niin kuin siitä eteenpäin kaikki on ollut sitä niin kuin pakenemista, kaipuuta kotiin ja muuta, mutta se, että miten täynnä niin kuin huumoria, että se niinku on niinku niin sit se on ollut sille ihan mieletöntä, että myöskin että se niinku että niistä kaikista tarinoista niinku itse löytää myös semmoisia niinku huumorista, siis niinku hauskoja ja oikeasti semmoisia hetkiä, joilla niinku itse nauraa tai sen siskon kanssa kerta, kun ne just pakeni pommituksia ja sit se siskon leipomassa leipää ja sit otti sen koko leipätaikinan mukaan, ne hyppäsi jonku auton lavalle ja sit oli se valtava leipää niinku taikina tiinu sylissä ja sit se paistoi ne niinku leivät lopulta, kun ne pääsi pakolaisleirille, sit otti sen taikina ja paistoi sit niinku leivät kaikille. Niin niin. Et jotain tällaista on nyt aluillaan ja sit siitä ehkä saattaa tulla se hauska romaani, tai ainakin vähän hauskempi kuin nämä 3. Kun rupesit puhumaan hauskasta ja huumorista, niin kyllä mun mielestä tuossa Kauimpana kuolemastakin jo se, mistä se kirjan nimi tuli, niin kyllä mua se naurattikin, vaikka se olikin tavallaan raadullinen kuva, mutta se kirjan nimi tulee siitä, että kun ne keskusteli, mikä on Kauimpana kuolemasta, niin vastaukseksi tuli tämä lentokoneiden tämmöinen julkaisu, missä kerrotaan kaikkia ylellisyystuotteita ja sitten kun ollaan kuitenkin matkalla siis maailmassa tämmöisen tuhoalueelle, missä on kaikkea hirvittäviä asioita, että ne on niin kuin tavallaan niin hirveät vastakohdat tämä
ylellisyys, luksusmaailma, superkalliine, hajuvesine ja muineen, niin se oli jotenkin semmoinen, sanotaanko mustan huumorin paikka, mutta hyvä määritelmä sinänsä, mikä on kauimpana kolme. Mutta nyt mä haluaisin kyllä, kun kello on 5:07, jo mä haluaisin antaa yleisölle ehdottomasti puheenvuoroja ja kysymyksiä, ja saat jatkaa itsekin, ja jos itsekin tulee mieleen, niin puhutaan lisää. Se on hyvä, että tuli esiin tämä esikoiskirja, koska se on kyllä todella puhutteleva ja kaikin puolin suositeltava. Niin, siinähän on itse asiassa vähän saman, vaikka ne on ihan eri maailmoissa, niin siellähän on myöskin tämä veli ja sisar. Ja eikö siinä ole vähän tätä, mikä lähti tästä Jarkko Eskolan puheesta liikkeelle, että loppujen lopuksi siinä se väkivalta suuntautuu niin kuin sisäänpäin. Ja mä en muista niin tarkkaan, että onko tuossa kauempana kuolemasta jotakin vastaavaa, mutta tämä perhedynamiikka niin kuin on koko ajan siinä niin kuin vankamme. Mä koin ne aika pitkälle niin kuin sisarteoksiksi kuitenkin, vaikka ne on ihan toisenlaiset. Ja sitten vielä tuosta, että vaikka se todellakin puhutaan meidän ajasta, mutta kuitenkin se ei voi olla painottamatta, että se on kuitenkin tulevaisuuskuva. Ja siihen oikeastaan liittyen olisin kysynyt, että onko se saanut palautetta esimerkiksi tämmöisiltä skifi-yhteisöiltä tai muuta, että miten ne suhtautuu. Joo, kiitos kysymyksistä ja kommenteista. Ja toi oli siis hyvä huomio näiden just tämän ja esikoisromaanin tästä sukulaisuudesta. Ja se on ollut sille, että mä itse olen ihan samaa mieltä, että nämä on vähän niin kuin sisarukset nämä romaanit, vaikka mä en siis tehdessä ollenkaan ajatellut tai tajunnut sitä, että mä oon aina niin kuin ajatellut silleen, että mä rupean kirjoittamaan uutta romaania, että tämä on ihan erilainen kuin edelliset. Ja sitten mä just huomaan, että no kaikki mun romaanit käsittelee jollakin tavalla niin kuin kipeitä perhesuhteita ja maailman tilaa ja tällaista niin kuitenkin yksilön ja globaalin suhdetta, että niin kuin, että kaikissa sitten kuitenkin toistuu ne samat teemat, ja just, että näissä kahdessa vielä erityisesti, että vaikka just se, että mä huomasin sen vasta, tai en edes huomannut itse, vaan että sitten vasta kun joku lukija sanoi, että, niin, että näissähän on just, että nämä on niin kuin aika sisarukset, ja se, miksi näin kävi, niin varmasti on niin, että sitä aina sitten epähuomioissa päätyy tiettyjen teemojen äärelle edes niin kuin tajuamatta sitä. Sitten skifi-juttu, siis en oikeastaan ole saanut, mä huomasin, että tämä on niin kuin jossakin kotimainen dystooppinen fiktio, jossakin tämmöisissä niin kuin kirjoituskilpailussa tai muussa niin kuitenkin mukana tästä romaanista jotenkin sen analyysi, mutta muuten en ole saanut, varmaan just sen takia, että toi ei silleen kuitenkaan ole skifiä oikeastaan missään määrin, vaan että just se, että ja mä oon niin kuin tarkoituksellakin sen ratkaisun, että mä en lähtenyt sillain niin kuin spekulatiivisen fiktion suuntaan semmoisessa mielessä, että olisi ruvennut kauheasti niin kuin luomaan semmoista tulevaisuuden maailmaa, joka olisi voimakkaasti erilainen, ja just sen takia, että se on niin lähitulevaisuutta, että oikeastaan, että siihen on aika paljon, että on tosi pieninä viitteinä ne niin kuin siihen aikaan liittyvät jutut, että se siis silleen just ehkä ei ole semmoisen niin kuin skifi-yhteisön kiinnostava, tai välttämättä ikään kuin, että ei niin kuin tuskin sitä mielletään sellaisella tavalla niin kuin skifiksi tai spekulatiiviseksi fiktioksi. Joo, ja Valtosessa ehkä onkin, että siinähän oli tavallaan kyllä paljon, se tulevaisuusmaailma oli just silleen sellaisessa mielessä paljon niin kuin pidemmälle ja yksityiskohtaisemmin vietyä se, että siinä oli se I am-laite, joka sitten oli jo ihan tämmöinen niin kuin tulevaisuuteen sijoittuva teknologinen sovellus, joka tosin ei siis kuulosta yhtään epäreaalista, mutta kuitenkin, että se oli siis, että se oli just käytti noita niin kuin tuommoisia spekulatiivisen fiktion elementtejä paljon, paljon niin kuin voimakkaammin. Muita kommentteja? Ja. Tainnut ymmärtää niin, että nyt meitä meinataan enää odottaa 5 vuotta, jos sinulla on kirja tällä hetkellä jo niin kuin hahmottumassa. Ja aikaisemmin sanoin, että kesti 2 vuotta aina, vuodesta 2 ennen kuin sinä selvisit niin kuin siihen vaiheeseen, että lähtee liikkeelle. Että tässä ilmeisesti kirjailija kypsyy niin kuin kirjoittamisen tekniikassa vähän nopeampaan tuotantovaiheeseen vai miten? Joo, minua siis suorastaan itseäni jännittää tämmöinen tahdin tiheneminen. Mä just kirjoitin apurahaa
hakemuksen työsuunnitelmaa kuin semmoisenkin rohkean ajatuksen, että se seuraava tulisi vuonna 2018, mikä kuulostaa niin kuin tosi nopealta tähän vanhaan tahtiin verrattuna. Ja siis tietystähän, no sit just oikeasti siitä kauan jotenkin, että jokainen romaani sit vaatii sen tietyn ajan syntyäkseen, minkä vaatii. Ja mulla on nyt semmoinen olo, että toi uusi just saattaisi tulla nopeammin, koska nyt mä jo tiedän ja mulla on jo niitä tarinoita. Mulla on siis suorastaan vähän semmoinen, että pitää niin kuin pidätellä itseäni, koska mulla on kaikki muut juttuja nyt ihan hirveästi tässä niin kuin työn alla. Ja sit samalla, että mä oon koko ajan, että mä vaan haluan kirjoittaa sitä uutta. Mutta sittenhän siis matkan varrella voi tapahtua mitä tahansa. Voi myös olla, että mä riitaannun sen perheen kanssa ja ne on silleen, että ne ei halua, että mä käytän mitään niitä jutuista. Että sekin on ihan mahdollista. Ja kaikki muu. Mutta sitten mä myös vähän just tänään mietin, että kun tämä tuntuu nyt niin uskalletulta, tämä tiivistetty julkaisutahti, ehkä sitä niinku ajatus, että mä en tiedä, että onko ehkä itse vähän semmoinen, että jollakin tavalla niinku tajuu se, siis niinku, no en mä tiedä, kun mä siis tykkään tosta, siis tykkään niin hirveästi kirjoittaa niinku ylipäätään kaikista noista niinku taiteellisista töistä, mitä teen, että on vähän semmoinen, että mä oon kuitenkin jo niinku, että aika menee, tai siis silleen, että jos tässä elämässä haluaa vielä niin kuin kirjoittaa vaikka 10 teosta, niin en mä voi pitää sitä 5 vuotta. Tai ehkä voin siis, koska kyllä mä ajattelin elää 100 vuotta, mutta ei voi niin kuin tietää. Tai siis myös ehkä vähän sellainen niin kuin tietoisuus siitä, että ne vuodet vierii ja se niin kuin jotenkin, että mitä enemmän haluaa tehdä, niin sit pitää ehkä tihentää. Mutta siis just voi olla, että tässä tapahtuu nyt varsinkin, kun nyt kun mä oon jo kertonut tästä niin innoissani, niin ei tiedä, että just että siis tällaiset, kun että niin kuin toi niin kuin tekniikkana se, että tekee oikeiden ihmisten niin elävien ihmisten tarinoihin perustuvaa kaunokirjallista teosta heidän luvallaan, niin, mä en, niin kuin, semmoista ei ole ehkä hirveän paljon tehty, että sitten on niin uusi nobelisti tavallaan, hänen niin se Tšernobylista nousee rukous, että siinä on ehkä tavallaan, että sehän on siis just ihan dokumenttiromaani, että tässä on ehkä vielä vähän toisella tavalla tulee olemaan se niin tarinan rakentaminen, mutta että siinä on myös silleen riskejä, mitkä tai jotenkin niin kuin, on musta ihan todellisia, vaikka se, että jossakin vaiheessa ihmiset kokeekin tulleensa niin kuin väärin käytetyiksi tai väärin ymmärretyksi tai tulee joku muu tai tulee joku niin kuin siis umpikuja, mutta siis saattaa olla jopa nyt tällainen kuitenkin tämmöinen. Tehdään yhden tulkinnon vielä tähän. Nyt tietysti kun sä oot, jos mä ymmärsin oikein, niin sä alat olla lähellä 40. Mä oon jo ihan just tasan 40. Niin, onneksi olkoon, mutta että sehän merkitsee käytännössä sitä, että näihin erillisiin väleihin on tullut lapsia aina. Ja sehän tietysti luo jonkinnäköisen niin kuin aika perspektiivin ajan tämmöiseen tilanteeseen. Että nyt sä oot niin kuin vähän miettimässä, vieläkö kolmas tulee vai ei. Ei sitä en ole miettimässä, ei missään nimessä tuu. Mutta siis joo, näiden toka ja kolmannen romaanin väliin tuli siis 2 lasta siihen väliin, mutta joo, se on kyllä nyt niinku tässä, että enemmän tässä on nyt kaikkia muita just niinku elokuvahankkeita ja lastenkirjajuttuja ja kaikkea sellaista, mutta joo, tämä nyt sitten tulee tuolla kutulkoon näin julkisesti sanottua, että sitä en ole miettimässä. Nyt kun kuulostaa melkein siltä jotenkin, että on ollut ikään kuin 5 vuotta taukoista tullut jotakin, niin pitää muistaa, että sen ensimmäisen ja toisen kirjan välillä tuli se dokumenttifilmi ja sitten sä olit kouluttamassa niitä ihmisiä ja sitten kuitenkin tuli vielä kirja ja sitten tuli 2 lasta siihen väliin ja taas tuli kirja. Että mä en oikein näe sitä kuvaa niin, että sä istuisit pyörittelemässä peukaloita tai heittelemässä arpanoppaa, että sais 6 ja 15 peräkkäin. Joo, en ole noppia heitellyt, mutta ehkä niin, niin päin, että joo, mä siis olen puuhastellut just kaikenlaista noissa väleissä, siis muun muassa tehnyt ihan niin kuin töitä, mistä saa rahaa, koska toi kirjailijan työhän nyt ei varsinaisesti ole sellainen. Ja sitten joo, että just tuossa ekan ja tokan romaanin välissä tuli se dokumenttielokuva, joka oli iso työ, ja sitten mä siellä just Sambias asuessa sitten tein kaikkea muuta, muun muassa olin Sambian historian toisen pitkän fiktioelokuvan apulaisohjaajana, joka oli niin kuin ehdottomasti elämäni haastavin projekti ja varmaan haastavin, mitä koskaan tulee, joka myös tosi kiinnostava. Ja kaikenlaisia muita siis telkkari- ja lehtijuttuja ja tuollaisia, mutta ehkä just niin, kuin niin päin, että se muun tekeminen ja muiden töiden tekeminen on myös sellaista, että kun ne romaanit on niin pitkiä prosesseista, leffat vasta onkin pitkiä, mulla on siis nyt semmoinen lastenleffan käsis, joka se käsis on ollut pitkään valmis, se on nyt rahoituskierroksella, mutta siitä on niin kuin edelleenkin tämä rahoituskysymys se, että
missä vaiheessa menee tuotantoon on auki. Ja mä just katsoin, että mä olen lähettänyt 2007 vuonna ensimmäisen mailin siitä tuottajalle. Ja sit nyt se alkaa olla silleen vähän, että mä toivon, että se tulisi teattereihin siinä vaiheessa, kun mun omat lapset on vielä lapsia. Eikä sit silleen, että mä menisin lastenlasten kanssa katsoa sen, että ne on niin, kuin niin paljon pidempiä, mutta sit ihan semmoisen järjen säilymisen kannalta on myös tosi, paitsi järjen, siis paitsi myös ihan siis tuo niin pankkitilin, mutta myös järjen säilymisen kannalta on niin kuin välin musta tosi hyvä tehdä erityyppisiä niin kuin semmoisia töitä, jotka saa nopeammin pois alta, että joissa se niin kuin, just että se väli ei ole silleen vuosia, vaan ehkä niin kuin viikko. Onko muita kommentteja, kysymyksiä, mitä herää, tulee mieleen? Niin sullahan on ollut 3-vuotinen taiteilija apuraha, että on mikä turha tyttö siinäkään mielessä, ei niitä kelle vaan anneta. No tosta mä en ole yhtään varma, että onko ne apuraha ja niin turhien tyttöjen tai poikien suhde millään tavalla niin kuin missään suhteessa, mutta se oli toki siis se oli ihan hirveän iso helpotus se apuraha. Mä sain sen just siinä vaiheessa, kun meidän siis toka lapsi myöskin odotin sitä tai niin kuin muuta, että se siis varmasti niin, että ilman sitä ei toi romaani olisi vielä tullut ollenkaan, että se, että saisit niin kuin keskittyä sen turvin kirjoittamaan, niin on kyllä ehdottomasti ollut tosi merkittävä sille, että toi romaani tuli valmiiksi tässäkin ajassa. Tämä lause pitäisi saada painettuna kaikille niille, jotka aina selittää, että niitä vaan hyysät. Niin, Vikka. Mä en ole lukenut tätä kirjaa, niin että en voi siihen pohjata. Ja siksi mua jäi siis jotenkin kutkuttamaan se, minkä alussa sanoit, että sulla on kaupunki tai parikin kaupunkia tai useita kertojana tässä kirjassa. Ja että ne on lempeämpiä. Kerro vähän enemmän siitä, mikä osa kaupungilla on ja missä päin ne kaupungit on ja mikä tehtävä niillä on. Mä voin lukea täältä vaikka semmoisen yhden kaupunkipätkän. Tässä on siis kahdessa osassa. Toisessa kaupunki on Helsinki ja sitten toisessa on sit useampia kaupunkeja. Mä luen vaikka tästä. Voisin lukea siitä toisesta. Hetki pieni, kun mä etin sen. Onko sulla se merkitty? Mä ajattelin ottaa sen, missä on ne kaupungit, se myöhäisempi niistä. Hetki pieni. Joo, no niin se on täällä. Tää on aika lopusta. Kaupungit. On kapeakaulainen tyttö, joka kuulee joutuvansa naimisiin. Pakenee yöhön ja heittäytyy junan alle ennen kuin isä ja veli ehtivät hänet heittää. On nainen, joka pakkaa omat ja lastensa vaatteet putkikassiin sydän hakaten. Unohtaa tyttären nappulakengät ja palaa hakemaan niitä. Kohtaa rappukäytävässä miehen eikä enää palaa. On mies, jolla on vasemmassa nimettömässä sormuksen jättämä painauma, joka istuutuu junaan kauan ennen kuin se on lähdössä, ja nainen, joka istuu häntä vastapäätä ja kysyy lainaksi kynää. On vanha nainen, joka ohittaa kadulla nuorena rakastamansa miehen, katsoo ranskalaisen perunan nappaavaa lokkia ja päättää kääntyä takaisin, juoksee miehen kiinni, vaikka sydän ei antaisi juosta enää. On nainen ja mies, mies ja nainen, mies ja mies ja nainen ja nainen. On asiat, joista ei puhuta, ja ne, jotka jaetaan, ne, joista voi yrittää kirjoittaa, ja ne, jotka vain jotenkin aavistetaan. On kuvat, jotka vain toinen muistaa, ja yhteiset hetket, joista jää jokaiselle erilainen jälki. Tämä oli tämmöinen pieni pätkä, mutta näissä se, niin kuin se ajatus on semmoisesta lintuperspektiivistä, missä näkyy samaan aikaan useita erilaisia kohtaloita, joista vaikka joku saattaa olla lohduton, niin joku toinen ei ole, ja joku saattaa olla onneton ja joku toinen ei ole, vaan onkin onnellinen. Että se semmoinen niin kuin ihmisten erilaisten kohtaloiden samanaikaisuus, jonka tämä kaikki näkevä kaupunki kertoo, niin se on se, niin kuin se lempeys, mitä mä siinä ajattelin. Tämä ei ollut Helsinki, ei. Oliko muilla mielessä? Ja saa olla myös, hei sit niin, sen sanon, että jos on jotain kriittistä,
kommentoitavaa, joko siis kirjasta tai nyt näistä, mitä ollaan juteltu, niin tosi mielellään saa olla myös kriittinen, että mä en ole sille yhtään herkkähipiäinen semmoisten suhteen. No niin, nyt kaikki moitteetkin. Liisalla on jotain. No, mä olisin halunnut sanoa kiitokset tästä kirjasta, kun aika loppuu. Se oli musta todella vangitseva. Ja sen jälkeen, kun mä olin lukenut sen, niin mä jäin kyllä pitkäksi aikaa useammaksi viikoksi niin, että se vei mun päiväni. Tai niin kuin mietitytti mua monellakin tavalla. Ja tässä kun on puhuttu tuosta skifistä ja siitä tulevaisuuden kuvasta. Aluksi kun mä otin sen käteen, niin mun tyttäreni ikään kuin antoi sen mulle, että lue tää. Niin mä ajattelin, että en mä mitään skifejä rupea lukee, ettei se kiinnosta mua. Ja ihanaa, että se ei ollut sellainen skifi, vaan se, niin kuin on tässä puhuttu, että se oli aika paljon tätä päivää. Ja jotenkin se erityisesti kai jäi jotenkin päähän myös ajatteluttamaan, että onko ainoa ympäristöteko, mitä me voidaan tehdä, niin on tappaa itsemme. Ja silti se oli positiivinen se, mutta tämmöisiä ajatuksia. Joo, ihana, siis ensinnäkin ihana kuulla, että se oli vaikuttanut se romaani. Mä just mietin, että se niinku, tai mä itse siis luen tosi paljon ja mä ajattelin, että mulle niinku jotenkin, että mä ajattelen sille, että mä oon niinku sillai enemmän lukija kuin kirjailija, että sille tavallaan, että ei ole silleen tärkeitä maailmassa se, että mä nyt just kirjoitan, vaan se, että joku kirjoittaa, että on kirjainen, lukemisen kokemus on kauhean tärkeitä, niin jotenkin se, että se just, että suurin, mitä voi saada, on aina se, että jostakin tulee lukija, joka on sille, että nyt tämä kirja oli jollakin tavalla vaikuttava tai jäi elämään, että se on aina tosi ihana kuulla. Ja sitten tuosta skifistä pitää sanoa, että siis toi Karo Hämäläinen, siis kirjailija, jolta on tullut hieno romaani Yksin, nyt tänä syksynä Paavo Nurmesta. Me oltiin semmoisella kiertueella, me oltiin Karon kanssa radios Kuopiosta. Karo oli sille, että Elina, että sä niin ihan väärin puhut tuosta romaanista, että sä säikytät kaikki lukijat, kun kaikki just luulee, että se on jotain skifiä ja maailmanloppu. Ja sitten mä ajattelin, että voi ei, että nyt mä oon ihan väärin puhunut siitä niin kuin koko tämän ajan ja kukaan ei uskalla lukea sitä. Niin joo, eli siis joo, niin kuin mä olisin pitänyt mennä Karon jollekin tommoselle romaanista puhumiskurssille. Niin ja sit niin tosta. Joo, no tässä on tää, että vajaan pari vuosikymmenen kuluttua, joo, ja sit jotenkin, kun mä ite just ajattelin, että se on vaan semmonen kutkuttava vähän, että näkyy, mutta tietysti, että Karo oli heti silleen, että joo, tosi monet niin kuin karsastaa sitä, että ne pelkää, että se on skifi. Ja sit just tosta, niin, tosta tappaa itsemme asiasta, niin no, siis ite en millään tavalla usko, että se olisi niin, ja ehkä se niinku semmonen oikee ajatus siitä, että samaan aikaan kun just kauhean moni asia näyttää jotenkin ylivoimaiselta ja ongelmalliselta, niin samaan aikaanhan siis ihmiskunnan historia on myös niin kuin suurten ratkaisujen historia. Että jos ajattelee se, että mistä me niin kuin ollaan noustu niin kuin minkälaisista barbaarisista alkuhämäristä ja niin kuin se, että ei ole mitään syytä olettaa, että me ei pysty tätä, tai sen takia myös niin kuin ajattelen, että ei ole mitään syytä alkaa nyt olettaa, että me ei pystyttäisi, jos vaan halutaan, ratkaisemaan myös tämän ajan haasteita ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin ollaan paljon vähemmällä tiedolla ja vähemmällä semmoisella globaalilla yhteistyökyvyllä onnistuttu ratkaisemaan todella suuria, vaikka ihmisoikeuksiin liittyviä haasteita, että ne on mielettömiä tavallaan siis, että jos ajattelee, että se kaikki, mihin on päästy, niin jotenkin siis joo, itse haluaisin uskoa siihen voimaan ja siihen niin kuin ratkaisukykyyn ja myös siihen, että meillä on kaikki ne niin kuin avaimet olemassa. Mä itse käytän monta kertaa lohdutuksena semmoista ennustetta, joka vähän yli 100 vuotta sitten on tehty, että meillä ei ole mitään tulevaisuutta täällä Helsingissä, kun ne laski liikenteen lisääntymisen ja tuli siihen tulokseen, että Helsinki hukkuu hevosen lantaan. Niin ja niin monen vuoden kuluttua, niin se on mulla ollut semmoisena voimaa antavana ajatuksena, kun ei olla hukuttu siihen hevosen lantaan. Mutta tässä on alussa, mä haluaisin ottaa täältä, kun sä oot ottanut Susan Sontaakin tähän alkuun tämän lainaukseen, kun Liisa sanoi, että mitä voi tehdä, niin tämä on musta aika ihana. Myötätunto on epävakaa tunne, sen on päästävä muuntumaan toiminnaksi tai se kuihtuu pois. Kysymys siitä, mitä heränneille tunteille, välittyneelle tiedolle. Mitä tehdä heränneille tunteille, välittyneille tiedolle, jos tuntee, ettei ole mitään, mitä me voisimme tehdä, mutta keitä olemme me?
eikä liioin mitään, mitä he voisivat tehdä ja keitä ovat he. Silloin kyllästyy, kyynistyy, vaipuu apatiaan. Ja 1011 kiitosta siihen, että ainakaan Elina Hirvonen ei ole kyllästynyt, kyynistynyt eikä vaipunut apatiaan, kun on tehnyt ja kirjoittanut. Mä en ollenkaan ymmärrä sitä skifi-sanan käyttöä edes tämän kirjan yhteydessä. Mä en tunnista sitä lainkaan siitä. Mutta sen sijaan mä haluan... Sellainen kirjailijalle kannattaa aina tietysti miettiä, mitä sanoo, mutta olla tarkkana siinä, mitä sanoo, mutta että mä niin kun olin varovainen vähän tänne tullessa, niin mulla oli yksi toinen vaihtoehto tulla tänne, mutta vaimo oli vakuuttunut siihen, että hän haluaa tänne tulla. Ja kun mä en ole lukenut sun kirjaasi, niin mä olin myöskin varovainen sen suhteen, että miten mä aloitan tämän kirjan lukemisen. Mutta niin kuin tästä tilaisuudesta vaan voin sanoa, että olet vakuuttanut minut nyt siitä, että tulee lukemaan sun kaikki kirjasi. Kiitos. Oi no ihanaa, sitten jo sen takia kannatti tulla tuon sateella. Kiitos Jarkko, se on hieno lopetus. Ja sitten mä kerron teille, että mä olen saanut kustantajan tuomaan tänne näitä kirjoja ja teillä on erinomaisen hyvä tilaisuus saada. Allekirjoitathan sä täkkä signeeraat kirjoja täällä näin, ettei ole niin kiire, että ehdit. Ei ole mikään kiire, okay. Siis ehdottomasti signeeraan. Ja kirjoja saa 20 euron hintaan, kun myyntihinta on 34 euroa, että nyt teillä on hyvä laittamaton tilaisuus hankkia kirja ja saada siihen Elinalta nimikirjoitus. Sitä ennen haluan kiittää sua, kun olet ystävällisesti tullut tänne. Käpylän kirjastoyhdistyksellä on tämmöinen käsin tehty muistikirjainen. Ja musta on oikein ihana antaa tämä nimenomaan Elinalle, joka sanoi, että kun muut rupesi nauramaan, kun hänellä oli keltainen solidaarisuuskalenteri, kun kaikilla muilla on nämä elektroniset laitteet, joille laitetaan muistiinpanoja, niin tähän sä hyvällä omalla tunnilla voit laittaa. Ja tämä on niin kaunis, ettei kukaan voi nauraa ne kadehtiin. Kiitos. Kiitos. Kiitos, tämä on myös ihana, koska siis mä en muista mitään. Sen takia varmaan toi muistin epävarmuus on kaikissa kirjoissa niin kuin jonkunlainen teema, että mä en siis oikeasti muista mitään. On ihanaa, että mä siis joudun laittamaan ihan kaiken tänne. Ja hei, kiitos teille, tosi hyviä kysymyksiä ja tosi kivaa keskustelua. Ihanaa, että tulitte.